Tervetuloa kuuntelemaan Miehen mieli-podcastia. Mulla on tänään vieraana paluun tekevä Pilmannin Mika ja me tullaan keskustelemaan tänään ihmisen kehosta ja traumasta. Ja miten se trauma siellä oikeasti ilmenee ja missä se trauma on ja voiko sitä hoitaa ja miten se liittyy hermostoon ja mikä on tämmöisen niin kuin kehoterapeuttisen näkökulman suhde sitten psykoterapeuttiseen näkökulmaan. Eli me ollaan Mikan kanssa molemmat tällainen keholähtöisiä ihmisiä ja meidän työnkin puolesta ollaan ensiksi kehon kanssa ja sitten vasta ehkä mielen kanssa. Mutta ennen kuin me mennään jaksoon, niin kiitos kaikille, ketä olette käynyt taas kommentoimassa ja tykkäilemässä näistä mun jaksoista. Ja tuntuu, että nyt tuolla YouTubessa on ollut oikeasti jopa keskustelua aiheiden tiimoilta ja jatkakaa ihmeessä ja jättäkää ajatuksia sinne. Mä käyn kaikki lukemassa. Mä jonkun verran kommentoin niihin, mutta mä en vaan niin kuin käytännön syistä en vaan kerkeä kaikkiin kommentoimaan, mutta luen ehdottomasti kaikki kommentit. Ja sitten YouTubessa yli 60% kuuntelijoista ei ole tilannut tätä kanavaa. Eli jos sä haluat antaa yhtään supporttia tälle, mitä mä teen, joka on kumminkin mun vaan niin kuin sinänsä harrastus tällä hetkellä, niin käy tilaamassa tämä kanava ja tykkään, niin se auttaa mua kasvattaa tätä ja mä saan sitten lisää mielenkiintoisia vieraita ja kaikennäköistä muuta kivaa sitten sen kautta. Ja sitten vielä, jos kiinnostaa perhekonstellaatiotyöskentely, yksilösessiot tai ryhmäsessiot, niin tuosta alhaalta löytyy linkki, mistä pääsee katsoa, että miten mun kanssa voi työskennellä. Tai kehoterapeuttiset hoidot, niin mulla on vastaanotto täällä Porissa. Ja podcastia sponsoroi edelleen Paleo-kauppa ja koodilla Miehen mieli saa 10 pilnaa alennusta. Yes. Ja sitten me mennään päivän jaksoon. Ja Mika, sä oot fysioterapeutti, tietokirjailija, kouluttaja ja kaiken näköistä muuta. Tervetuloa taas kerran. Kiitos taas kerran. Tää on aina miellyttävä jutella sun kanssa, koska ensinnäkin nämä juttelut ei ole ikinä yksipuolisia ja toisekseen niin myöskin näillä on tapana vähän niin kuin aina lähteä johonkin mielenkiintoisiin suuntiin ja kyllähän joka kerta kun me ollaan tässä juteltu, niin on myös oppinut itse ja tullut aina jotain semmoisia aha-elämyksiä. Niin, tosiaan, näinhän tämä asia saattaa olla ja sitten on lähtenyt taas tutkimaan vähän eri suuntaa näitä juttuja. Nämä on erittäin antoisia ollut. Kuten kyllä kaikki muutkin sun keskustelut, mitä tässä on kuunnellut vuosien varrella. Ja pari jaksoa me ollaan tehty, ne löytyy tuolta, kun katsot tuolta Miehen mielijutusta. Me ollaan puhuttu aika paljon faskiasta ja keho- ja mielen yhteydestä Mikan kanssa. Mutta jos joku ei ole kuunnellut meidän jaksoja eikä tiedä, kuka sä oot, niin voiko antaa meille hissipuheen vielä? Mitä sä teet? Mä manipuloin ihmisiä. Eli fyysisesti ja sitten pikkusen välillä psyykkishenkisestikin. Eli toisin sanottuna tosiaan on siis manipulatiivinen fysioterapeutti, psykofyysinen fysioterapeutti ja sitten faskia-puoleen erikoistunut ja tutkinut ja opetan niin maailmalla kuin sitten täällä Suomessa. Ja meillähän alkoi nyt tosiaan tämä ensimmäinen hierojakoulu tässä itselle, missä aloitetaan niin kuin ihan nollasta ja sinne saa tulla totta kai kokeneemmatkin, mutta peruslähtökohta, että kuka tahansa voi tulla ja me yritämme opettaa kaiken faskiasta, mitä niin kuin voi oppia ja mitä ei edes tiennyt olevan, niin me yritetään opettaa se. Tällä pohjalla lähdetään ja tavoite on ensi vuonna jatkaa, että joka syksy meillä alkaa aina sitten uusi kurssi ja sen sitten katsellaan, mihin tämä kaikki vie meitä. Mutta mielenkiintoisia aikoja eletään monella suhteilla. Ja tosiaan myfaskia.fi, niin sieltä löytyy Mikan kaikki jutskat ja linkki löytyy myöskin tuolta alta. Kyllä, ja Hakkarin Helmi on toinen, mistä löytyy vielä toistaiseksi. Niin täällä Lempäälässä koulutetaan. Jos haluatte kuulla lisää Mikasta, Mikan omasta tarinasta ja näistä faskia-hommista, niin käykää kuuntelemassa ne aikaisemmat jaksot. Tämä jakso menee vähän eri suuntaan ja oikeastaan tämä impulssi tehdä tätä jaksoa tuli tuosta mun aikaisemmasta podista Marko Punkasen kanssa ja meillä oli tosi hyvä jakso ja Markon se uusi kirja Traumatisoitunut keho ja mieli on semmoinen, mitä mä suosittelen kaikille, ketä työskentelee ihmisten kanssa. Että se on tosi hyvä semmoinen perussetti, mitä tapahtuu trauman
aikana ihmisen kehossa ja mielessä, polyvagaaliteoriaa, hermostoa, montaa muuta juttua. Mutta se on kirjoitettu sillä niin kuin tuolta vähän niin kuin ylhäältä alaspäin, että tuolta psykoterapiamaailmasta katsotaan tänne kehoon. Ja sitten mulla koko ajan oli semmoinen niin kuin ärsytys, että kun mä oon täällä kehon kautta ollut töissä, ja sitten Mika on ollut myöskin, että miksei me puhuta täältä kehosta, että eikö tämä keho nyt ole ensiksi, että meillä on kaikilla tämä ihmisen keho, että voitaisiinko me puhua siitä, että mitä täällä kehossa tapahtuu niin kuin käytännössä, ja ehkä mä sanon sen vielä, mikä mä sanoin tuossa Mikalle vielä alussakin, että mistä tämä niin kuin ajatus lähti, että Mikan kanssa just keskustellaan, niin tämä oli tämä joku psykiatri oli kritisoinut polyvagaaliteoriaa ja sitä, että trauma olisi kehossa tai jossain hermostossa, vaan että trauma on aivoissa ja aivokemiassa. Ja mä olin sillä, että vittu paska teoria, että mä voin käsillä laittaa käteni tuohon hartian päälle ja sitten mä huudan sun korvaan, niin mä voin tuntea sen, että miten se hartia nousee ylös, kun sä säikähdät. Siellä on säikähdysreaktio, hermostollinen reaktio, joka aiheuttaa fyysisen jutun. Ja joo, okei, aivot on siinä niin kuin reaktiossa mukana ehdottomasti, mutta kyllä se nyt siinä hartiassa myöskin on, että mun käsi tuntee sen. Ja sitten sillä, että no miksei tästä puhuta? Ja kuka ymmärtää tästä, niin se on tietysti Mika. Mutta tämän niin kuin räntin niin kuin jälkeen, niin voiko sä kertoa, Mika, että mikä sun näkökulmasta, mikä se on se trauma nyt ylipäätänsä, että mistä nyt puhutaan? No joo, ennen kuin hypätään siihen traumaan, niin tuohon haluaisin vielä sanoa, että näinhän minunkin näkökulmasta se on, että ATK, eli meillä on ajatus, tunne, keho. Eli meillä on kehollisia tuntemuksia, joita meillä kaikilla on. Just, että sulla voi olla niin kuin tunne täällä, tai voi olla, että vähän vanne kiristää päätä, voi olla, että kurkkua vähän niin kuin kuristaa, voi olla, että vatsa kääntyy ympäri, voi olla kylmäävä tunne niin kuin vatsassa tai selkäjumissa, tai siis erilaisia kehollisia tuntemuksia. Ja niiden taustalla kiistatta ehdottomasti näyttää olevan ihan tieteellisesti tutkittuna erilaisia tunteita. Ja sitten taas näiden tunteiden taustalla hyvin useinkin on erilaisia ajatuksia tai ajatusmalleja, joista päästiin tuohon, minusta oli aivan mahtava tuo sun aloitus, tuo ihana porilaisuus, joka iskee tuolta läpi, niin kuin just niin kuin, että perre, ja sitten mennään. Aivan mahtavaa. Tästä on hyvä lähteä liikkeelle. Mutta tuo sitten se trauma. Kokemäeltä, että melkein niin kuin Porista. Joo, Piru oot, jos Porista oot koko perkele kuin Kokemäeltä. Niin tämä kyllä tiedän satakuntalaisen kasvatuksen käyneenä ja nuoruuteni siellä viettäneenä ja sitten Turkuun ja sen jälkeen tänne hitaaseen Hämeeseen, niin tämä on hyvä tasapaino tässä elämässä. Ja se trauma. Eli mitä se trauma tekee, kun meillä on ajatus, tunne ja keho. Ja näin tämä niin kuin pitäisi olla, että vuorovaikutus pitäisi mennä koko ajan niin kuin molempiin suuntiin. Ei sieltä ylhäältä alas, eikä alhaalta ylös, vaan se menee koko ajan molempiin suuntiin näin niin kuin tasaisesti virtana. Ja nyt kun meillä on trauma, niin silloinhan siihen virtaan tulee joku breikki. Se hajoaa, se sotkeentuu jollain tavalla. Ja nyt meillä voi olla fyysinen trauma. Että se on, että sä menet pelaamaan padelia ja vetäisit nyt sitten sen viimeisen yhden ylimääräisen kurotuksen ja naps, joku tuli tonne. Ja silloinhan sulle tulee niin kuin fyysinen trauma esimerkiksi kiertäjä kalvosimeen, jolloin nyt se virta, se fyysinen virta, joka sun kehossa on, niin siihen tulee häiriö. Ja samoin se tuottaa sulle tuntemuksia. Ja yleensä ne ei ole kauhean miellyttäviä tuntemuksia. Ja sitten taas nämä tuntemukset, joita siitä tulee, plus kaikki ne kemialliset muutokset, mitä täällä alkaa sitten tapahtumaan sen repeämän tai muun vastaavan seurauksena, niin ne vaikuttaa myöskin sitten siihen informaatiotulvaan, joka tapahtuu meidän hermostosta. Ja se menee sinne aivoihin. Eli silloin se tavallaan alkaa häiritsemään nyt se fyysinen trauma pelkästään niin kuin sitä, että mitä tapahtuu paikallisesti, mitä tapahtuu tässä viestin välityksessä ja sen kautta se alkaa myös ohjaamaan sitten, että miten mä käytän esimerkiksi mun olkapäätäni. Jos se kerran sattuu, kun mä nostan sitä, niin silloinhan mä yritän alitajuisesti usein välttää sen nostamista. Ja sen kautta se muuttaa liikemalleja, mitä kehossa tapahtuu. Kun me muuta liikemalleja, se vaikuttaa lihaksiin, se vaikuttaa hermostoon, se vaikuttaa pitkässä juoksussa sidekudokseen, et cetera, et cetera. Ja sitten taas toisaalta, että jos meillä onkin
enemmän joku nyt traumaattinen kokemus, joka kohdistuu sitten meidän mieleen, psyykkeeseen tai meihin itteen. Että meillä ei välttämättä tule mitään niin kuin fyysistä vauriota. Ja siinä tapahtuu ihan täsmälleen sama. Eli silloin se virta, joka meillä kuuluu olla täältä kehosta ylös ja taas aivoihin ja aivoista alas, niin se häiriintyy. Ja siitä meillä kyllä löytyy hyvin paljon aivotutkimusta, minkä takia esimerkiksi ehkä tuolla tietyllä, niin kuin, jos nyt lähdetään psykologiaa, niin kuin psykiatria, psykoterapiapuolelta, niin he tietysti nojaa enemmän siihen aivotutkimukseen ja siihen niin kuin näkemykseen, että mitä siellä aivoissa tapahtuu. Ja koska niitä viime vuosina niitä on tutkittu tosi paljon ja sieltä löytyy selvät, että kun meillä on krooninen stressi, niin sulla tapahtuu selviä fysiologisia muutoksia aivoissa, aivojen rakenne muuttuu. Ja samoin me tiedetään traumaattisista taustoista, että ne, kenellä on traumataustaa, niin heidän aivot eivät toimi ihan keskimääräisesti samalla tavalla kuin ne niin kuin pitäisi toimia. Ja tämä on ehkä se syy siihen, miksi se sitten niin kuin vinoutuu tavallaan se ajatusmalli niin kuin, ja jää niin kuin tälle alueelle. Kun taas sitten se vinoutuu niin kuin meidän näkökulmassa taas sinne toiseen suuntaan, että jos ajatellaan, niin kuin, oot se sitten hieroja tai fysioterapeutti, niin kuin, joka lähtee niin kuin, hyvin lähestymään ihmistä niin kuin, fyysisesti. Eli että sulla on niin kuin, se nivel ja sulla on se lihas, sitten sulla on tämä liikkuvuus ja sulla on tämä kehon niin kuin, voimahallinta. Ja sitten kun sä alat näitä opiskelemaan ja menemään pikkuhiljaa eteenpäin, ja meillekin kyllä peruskoulutuksessa niin on mainittu keskushermosto ja on mainittu aivot. Mutta ne on ollut vaan sillä, että juu, nämä on täällä ja ne säätelee sun tahdonalaista ja niin tahdosta riippumatonta ja sitten pikkuaivot on niin hieno säätelee ja that's it. Sitten se jätettiin niin tavallaan kokonaan pois. Ja nyt tässä vasta vuosien varrella oikeasti alkanut hahmottamaan sitä, että ihan sama mitä me halutaan tai uskotaan, mutta ihminen on biopsykososiaalinen. Eli siinä on nämä kaikki aspektit, jos mä erotan niistä tai nostan yhden korkeammalle kuin ne muut, niin silloin se on jo epätasapaino. Eli me mielellä kieltämättä kiistatta on iso vaikutus meidän kehoon, mutta myös meidän biologialla on iso vaikutus kehoon. Ja taas jos me nostetaan, että meidän biologia, joku nivelen tietty asento, joku tietty kirjaus, että se on syypää kaikkeen, niin taas niin kuin, no ei se nyt ole niin simppeliä. Että tämä on niin kuin tosi mielenkiintoinen tämä ajatus ja niin kuin se, että mitä näitä erilaisia niin kuin tuntemuksia meissä niin kuin on. Ja esimerkiksi Peter Levine, joka nyt on melko tunnettu henkilö tällä niin kuin psykoterapeuttisella puolella trauma- ja stressireaktioista, niin hänen yksi perusajatuksiaan on, että traumakokemus voi jäädä kehoon ja hermostoon jumiin. Ja sen kautta niin kuin sisäiset kehon tuntemukset, sitten tulee sekoituksia autonomiseen hermostoon ja miten nämä kaikki, niin kuin just, että se virta ei ole enää tasassa. Ja sitten hänen ajatuksissaan pyritään palauttamaan, normalisoimaan, neutralisoimaan tämä hermoston säätely ja sitten kehon kaikki tuntemukset, kokemukset ja saamaan integraatio takaisin niiden välille, mikä siellä siis pitäisi normaalisti olla. Ja sitten taas toisaalta meillä on tähän liittyen semmoisia mielenkiintoisia, nyt nimenomaan ehkä ei traumamaailmassa, mutta tämmöisessä niin kuin keho-mieliterapiassa, vähän laajemmassa perspektiivissä, niin siellä on tämmöisiä ajatuksia tosi paljon, että esimerkiksi nyt trauma on, että sun oikea polvi on kipeä, niin nyt sun oikea polvi on sen takia kipeä, että sä et ole päässyt emotionaalisesti eteenpäin jossain asiassa, joka niin kuin sua surettaa tai murehdituttaa vähintään alitajuisesti. Tai sitten, että jos sulla on alaselkä kipeä, niin se johtuu siitä, että sulla on huoli taloudellisesta pärjäämisestä. Tai sulla on kurkku kipeä, niskanalue kipeä sen takia, että sä et ole saanut sanotettua jotain asiaa. Ja näistä on taas niin kuin lähtenyt se, että nyt meidän esimerkiksi trauma on tietyssä kehon osassa. Ja sitten taas, että mitä näiden taustalla oikeasti niin kuin on. Ja voidaanko me löytää nyt joku niin kuin, tavallaan yhtenäinen punainen lanka sillä ajatuksella, että meillä on tapahtumat täällä aivoissa ja meillä on tapahtumat täällä kehoissa? Vai onko nämä täysin kaksi erillistä asiaa? Mä en suostu uskomaan, että ne on. Mä haluan mennä niin kuin syvemmälle tuohon just, että siihen kehon osaan ja
mitä se kuvaa sitä, kun on kaiken näköisiä kehosi paljastaa mielesi, semmoinen tunnettu kirja olemassa, sitten kun olkapää kipeä, sitä, tätä, tota. Mä en halua mennä siihen vielä, mä haluan vähän palata taaksepäin. Mutta mulla tuli mieleen tuosta, kun sä kuvasit sitä kiertäjäkalvosimen vammaa, traumaa. Tästä niin kuin tullaan siihen ongelmaan, että se traumasana on vähän niin kuin vesitetty jo lähtökohtaisesti, koska sitä käytetään niin monessa eri paikassa, fyysinen trauma, tunnetrauma, psykologinen trauma, kehityksellinen trauma, niin se ei ehkä kuvaa kunnolla enää mitään, se on vaan semmoinen niin kuin kattokäsite jollekin. On, ja sitten trauma-informoitu ja traumasensitiivinen lähestymistapa ja niin kuin kaikki siitä, se on niin kuin tavallaan myöskin tietyllä tavalla, kun joku aihe nousee pintaan ja siitä lähdetään paljon keskustelemaan, niin sitten kun se alkaa nousemaan vähän niin kuin myöskin semmoisissa paikoissa esiin, jossa sen ei ole tarpeen nousta, niin siinä se ehkä meille tulee sitten näitä kuuluisia vinoumia, bias-juttuja omaan aikatoimintaan. Jossain podissa heittää vitsiäkin siitä, kun mä vein mun lasta kouluun ja olin siinä niin ala-asteen pihalla. Ja no mä en tiedä, oliko ne ala-astelaisia, yläastelaisia poikia, ehkä jotain maks 14, niitä käveli 4 siitä mun ohi. Sitten mä kuulin vaan sivukolvalla, kun se yksi sanoi, että joo, että mullakin on varmaan jotain traumoja. Sitten mä olin siinä, että mitä ihmettä, että nämä niin ala-astelaiset pojat juttelee niin traumoista, että nyt ollaan niin kuin, trauma on niin kuin todellakin niin kuin tämmöisessä yleisessä sanastossa, että niin kuin, kuinka kaukana niin kuin mun nuoruudesta olisi, että kukaan olisi niin sanonut traumasta yhtään mitään. Joo, ei. Se ei kuulunut sotakuntalaiseen kasvatukseen, että ehkä päinvastoin vähän kärjistäen, että jos sulle tuli nyt henkinen trauma ala-asteella ja toisin sanottuna jonkinnäköinen tappelunujakointi ja sitten sä menit kertomaan siitä opettajalle, niin kyllä sinne usein tuli se, että hei, kukaan ei tykkää kielikelloista, älä tuu kielimään. Asia tällä käsitelty. Mutta mä sanon vielä yhden jutun siitä, kun sä puhuit siitä kiertäjäkalvosin vammasta, ja se kaveri veti paadelissa itseäsi liian pitkän venytyksen. Ja sitten sä kuvasit hienosti sitä, niin että miten se fysiologinen vamma siirtyy niin kuin kehon, niin kuin siitä se itse tapahtuma, mikä tapahtuu, joka rikkoo hetkeksi jotain, siirtyy siihen kehon asentoon, että me ruvetaan esimerkiksi varomaan jotain, koska kukaan ei halua niin kuin sitä kipua. Ja sitten pitkittyneessä niin saattaa niin kuin fakkiintua johonkin asentoon, jos me ei esimerkiksi kuntouteta tai hoideta sitä. Mutta sitten siinä on vielä se, että samaan aikaan siinä on se tunnepuoli, että kun sä rikot paikkas, niin mä muistan niin monta kertaa, kun ikäni urheiluja paljon kaikkia tullut, niin se on se voi vittu, kun sä tunnet sen, että joku hajoaa. Että se, niin se turhautuminen, viha, ärtymys, pettymys, kun sä tiedät, että kuuluu napsit, sä et vittu, että sä tiedät, että tässä on niin pitkä reissu niin edessä kuntouttamista, ja sitten seuraava niin vielä se, että sit kun se sun keho sattuu, vaikka se, että sun olkapään nosto sattuu, niin sä niin säikähdät sitä, että sulla tulee pelkästään se pelkkä niin säikähdysreaktio siihen, että kun mä haluan välttää sitä kipua, ja sitten myöskin niin pettymys siihen, vaikka että jos sä oot nyt vaikka treenannut padelia, te olette vaikka kaveriporukan kanssa, teillä on niin padel-kisat tulossa, ja sitten se on sulle tosi tärkeä niin sosiaalinen ympäristö, missä oot, yhtäkkiä sä et pääsekään sinne, sä et pääse purkaa vaikka sun stressiä sinne, sulla tulee surua, pettymystä, niin että sitten se, niin se nivoutuu tämä tunne, sun niin termeissä tämä ajatustunne kehon niin semmoiseksi yhdeksi semmoiseksi kokonaisuudeksi, mikä pitää niin huomioida, kun sitä kehoa lähdetään hoitaa. Kyllä, ihan ehdottomasti. Tuossa on niin hyvä esimerkki siinä, että tuliko sulle itselle mieleen nyt joku niin oma vamma ihan konkreettisesti, mikä on sattunut joskus, niin just se, että kun sulle tulee nyt, otettiin kerran tämä venytys ja se kiertäjäkalvosin, niin silloin se kipuhan meillä pitäisi tuntua siinä olkapäässä, koska se on se olkapää, se on se kiertäjäkalvosin, se joka siellä niin hajosi. Silloin se pitäisi tuntua tässä. Mutta nyt kun ottaakin noita tunteet siihen mukaan, että siitä tulee turhautuminen esimerkiksi, niin missä turhautuminen yleensä tuntuu? Et jos sä nyt kuvaat, että kun sua turhauttaa, niin mitä sä niin kertoisit kehollisesti? Mistä sä tiedät, että sua turhauttaa? Mitä sussa tuntuu kehossa? Mulle ehkä niin ensiksi tulee mieleen, että mulla niin keskusta tipahtaa eteenpäin, niin kuin, että jotenkin vatsa ja niin rinta niin kuin,
Joo, Jos normaalisti joo, mulla on hyvä fiilis, mulla on hyvä ryhti, mä menen täällä ja kohti elämää. Sitten kun mä oon turhautunut, niin jotain niin kuin pehmenee, kyllä. lihastonus heikkenee täällä ja mä niin kuin rinta, Joo. vatsa, mä sanoisin. Kyllä, just tullaankin tähän alueeseen. Eli nyt se lähti, että meillä tulee tänne selvä fyysinen tuntemus, mikä on selvä niin kuin syy-seuraussuhde. Mutta kun sitten me liitettiinkin siihen tämmöinen niin kuin tunne, joka ei sinällään tavallaan kyllä liittyy tähän, mutta ei ole tekemistä sen kanssa, vaan siihen liittyy joku tai tässä tapauksessa sosiaalinen aspekti. Eli että sä odotat nyt vaikka sitä turnausta, että sulla oli täällä viikonloppuna, että sä oot jo laskenut siihen niin kuin päiviä, että monta kun pääsee kaverien kanssa sinne, ja tosi kiva nähdä kavereita, ja sitten käydä sen pelin jälkeen yhdellä neuvoa antavalla ja keskustella siinä vähän niin kuin jätkien kesken, ja tämä on niin kuin se, mitä mä oon odottanut koko puoli vuotta, ja sitten tulee niin kuin tämä tämmöinen turhautuminen, jolloin se muuttoikin sitä, että nyt se ei ole enää se olkapää, joka sulla siinä on se tunteena tekijä, vaan sulla alkaa tulemaan näitä kehollisia tunteita, joita sä tuossa kuvasit. Ja sitten kun nämä alkaakin tässä vähän niin kuin sekoittumaan, niin ne alkaa tuottamaan jo taas erilaisia ratoja, nousevia ratoja meidän sinne aivoihin, jossa aivot alkaa käsittelee. Meidän aivothan on tosi mielenkiintoinen siinä mielessä, että meidän aivot elää 3 todellisuutta koko ajan. Että nehän elää niin kuin tässä nykyhetkessä. Eli siihen nykyhetkeen kuuluu ne kaikki, mitä tässä ympäristössä tapahtuu ja mitä meidän kehossa tapahtuu just nyt. Mutta samaan aikaan periaatteessa kaikki tapahtumat, mitä meille tulee aivoihin, niin aivot vertaa niitä kaikkein niin kuin vanhoihin kokemuksiin, opittuihin asioihin ja sen kautta se yrittää tavallaan löytää sieltä jotain niin kuin tuttua, turvallista. Ja aivoillehan usein tuttu on turvallinen, vaikka se itse asiassa ei ehkä olekaan, mutta meidän aivot alkaa käyttäytymään niin. Eli meidän aivot alkaa käyttäytyä tasan niin, kun me sille syötetään. Eli ne ajatukset, ne tunteet, ne tilat, joita meillä on, me syötetään niitä, niin niinhän sinä alat käyttäytymään ja aivot alkaa käyttäytymään, rakentamaan ja vertaamaan. Ja sitten myös se alkaa jo tulevaisuudessa niin kun ajattelemaan, suunnittelemaan, että no näinhän tässä nyt taas käy. Ja nyt tuli taas tämmöinen, niin kyllähän tässä sitten käy näin, koska se kävi siellä menneisyydessä. Eli aivot elää nykyhetkeä, vertailee mennyttä, suunnittelee tulevaisuutta. Ja tämä on niin se kokonaisvirta, joka meidän sitten pitäisi yhdistää tähän kehollisuuteen, niin siinä onkin meillä aikamoinen iso juttu. Ja jos ajatellaan vielä näitä stressin tai niin traumamuutoksia tai noita fyysisen traumamuutoksia, niissä kaikissa on se sama asia, että meillä tapahtuu akuutisti jotakin. Ja sitten siinä se, mitä se akuutisti vaikuttaa, niin se vaikuttaa meidän hengitykseen, se vaikuttaa lihastonukseen. Jos me ollaan stressireaktiossa, niin sieltähän tulee se taistele, pakene tai vähintään arvioreaktio. Ja nämähän on kaikki niin kuin äärimmäisen tärkeitä reaktioita. Että ilman stressireaktioita niin mehän ei oltaisi elossa. Eli stressi ei ole vaarallinen asia, ja eikä tuommoinen fyysinen kipu, niin sehän ei ole vaarallinen asia. Vaan sehän varoittaa meitä, kertoo meitä, että okei, nyt tuli vähän liikaa vedettyä käsi sinne, että no, älä nyt vedä toista kertaa ihan vähän, että nyt keho tarvii aikaa niin kuin palautua ja rauhoittua. Mutta sitten ongelmahan tulee näissä se, että kun nämä kääntyy pikkuhiljaa tai jää päälle syystä tai toisesta, niin ne alkaa muuttua kroonisiksi. Ja sitten kun ne alkaa muuttumaan krooniseksi, niin sitten se alkaa vaikuttamaan pitkässä juoksussa meidän taas sinne ääreisosiin, eli meidän hermopäätteet alkaa sensitisoitumaan. Se alkaa vaikuttaa meidän selkäydin tasolle. Eli siellä alkaa tapahtumaan interneuroneissa asioiden yhdistelyä, joiden ei normaalisti kuuluisi yhdistyä. Ja sitten edelleen meillä alkaa tapahtumaan aivoissa pitkässä juoksussa muutoksia. Siellä tulee sitten jo amygdalan muutokset, siellä tulee aivokuoren muutokset ja niin edelleen. Eli toisaalta se esimerkiksi amygdalassa on osoitettu, että stressi ja kipu ja traumat, niin ne kasvattaa amygdalaa ja lisää amygdalan toimintaa. Eli jolloin meillä on aivoissa ihan rakenteellinen muutos. Ja edelleen me tiedetään, että stressitilanteissa aivojen kuorikerros alkaa ohentumaan. Ja sitten taas varsinkin siellä etuotsalohkossa, mediaalisessa etuotsalohkossa, joka on meidän vartiotorni. No sehän pitäisi niinku tuoda sitä loogista päättelyä ja rauhaa ja sitten sammuttaa sitä jatkuvasti huutavaa palovaroitinta eli amygdalaa. Eli jos meidän amygdala suurenee ja huutelee enemmän ja vastaavasti aivokuori alkaa surkastumaan, niin sehän on niin kuin se ongelma sitten kroonisessa stressi- ja kautta traumatilanteessa. Ja sitten mikä niin kuin muuten siinä traumatilanteessa, mistä tiedetään, niin
sanoisin, että ainakin nykyisissä, mitä minä olen lukenut aivotutkimuksia ja käsityksiä, niin on se, että kun meidän aivot, vanha ajatushan oli siis se, että meillä on vasen ja oikea aivopuolisko, ja silloin, että meillä on niin kuin looginen aivo ja sitten tunteellinen aivo, ja sitten naisilla on isompi aivokurkiainen, ja sen takia nainen pystyy ajattelemaan niin kuin molemmilla aivopuolilla ja sekoittaa ne kaikki, ja miehellä on pienempi aivokurkiainen, ja me ajattelemme vain tunteella ja vain loogisesti, ja tämähän on tietysti osoitettu jo moneen kertaan, että höpö ja tämmöistä nyt olekaan, ja nykytutkimus on sanonut, että meidän aivot toimii aina verkostona, jossa vasen ja oikea pallottelee asioita toinen toiselleen, mutta mielenkiintoisia aivotutkimuksia, kuvantamisia on löydetty, että kun sulla on se trauma tausta ja sua muistutetaan siitä traumata, eli sä nostit sitä traumaa esille, niin siinä hetkessä nähdään aivojen toimintamuutos. Eli sun aivot toimii täysin normaalisti, mutta kun sä muistelet sitä traumaa, niin se meneekin yhtäkkiä toiselle puolelle. Se toinen puoli näyttää niin kuin sammuvan kokonaan. Eli tämä on niin kuin se, että mitä sillä tapahtuu. Että jo kyllä, aivoissa tapahtuu muutoksia trauma eittämättä. Ja siellä on paljon niin kuin työstettävää, mutta se ei tarkoita sitä, että ne ei sitten näkyisi meidän kehossa. Eikä sitä, että me niin kuin voitaisiin lähestyä näitä traumaa sen kehon kautta. Koska se, että kun meillä on näitä erilaisia kokemuksia, tunteita, ajatuksia, niin ne alkaa näkymään meidän kehossa. Ja se, että miten se näkyy, niin se menee kyllä näiden kroonisten reaktioiden ja näiden kautta, että jos ajatellaan taas sitä akuuttia niin kuin tilannetta, niin sehän aiheuttaa meille, on se sitten niin kuin just se, että joku pelästyttää sut, että tulee niin kuin takapäin vaan ja niin kuin niin mitä sulle tapahtuu? Siitä tulee just se hätkähdys. Niin kun sä hätkähdät, niin sähän nostat hartioita. No miten sä nostat hartioita? No jännittämällä epäkäslihakset. Tai jos sulla on just semmoinen, se toinen, sä kuvat sitä, niin kuin sitä ahdistusta ja sitä pettymys, turhautuminen, että sä meitä vähän niin kuin eteenpäin ja vähän niin kuin lysähdät tänne niin kuin kasaan. No silloin kun sä lysähdät tänne kasaan esimerkiksi, niin mitkä lihakset sussa toimii enemmän? No silloinhan ne on fleksorit tällä puolella ja toisaalta mikä meillä estyy toiminnasta, niin esim. Palleja. No miksi palleja estyy toimimasta? No sen takia, kun sä lysähdät konkreettisesti sisäelintesi päälle. Eli nyt kun palleja tulee sun sisäelinten päälle, en tästä asennosta, kun sun pitäisi lähteä hengittämään, eli palleja laskeutua, ei siellä ole mitään, mihin se laskeutuu. Ja sen takia taas hengitys keskimäärin tuntuu vapaammalta, kun me ollaan niin kuin vapaassa asennossa. Ja sen takia, kun mennään taas tuonne kaukoitään, mennään kiinalaisiin, intialaisiin, japanilaisiin vanhoihin metodeihin, niin kuin hengitysharjoituksiin, nehän kaikki lähtee siitä, että istutaan suorana. Ja sitten taas meille länsimaisille ihmisille, kun tämä on tämä harjoituksen vaikea osa, perkele pysty istuu suorassa, kun tämä sattuu niin paljon jalkoihin ja kaikkien muualle, että tämä on hirveä harjoitus. Mutta nämä kaikki on niin kuin vuorovaikutuksessa toinen toisiinsa ja sitten tosiaan siinä akuuttivaiheessa, kun se muuttuu, siitä tulee se lihasjännitys. Niin tämä on niinku se mielenkiintoinen, mikä mua kiinnostaa tosi paljon, että miksi se lihasjännitys jää päälle. Koska sehän pitäisi olla siis näin, että mä näen sut ravintolassa ja tuun taputtaa sun olkapäälle, että moro, mitä kuuluu, mitä? Sitten kun sä huomaat, että se on minä, okei, tämä on turvallinen tilanne, rauha, keho menee taas ja se rentoudut ja se lihasjännitys poistuu. Mä itse asiassa, mulla on siihen selitys, että miksi se jää päälle. Joo, mullakin on pari selitystä, mutta joo, kerro. Mä arvasin, että sullakin on siihen selityksiä. Mulla on sellainen ajatus siihen, että mä itse lähdetään tosi paljon niin kuin kehon kautta sillä, että mä itse niin kuin harjoitan ja tanssin ja treenaan ja kaikkea. Ja koitan niin kuin olla perillä siitä, että mitä mun kehossa tapahtuu. Että mä voin niin kuin puhua jostain konkretiasta ilman niin kuin semmoista teoriaa niin kuin pelkästään, että tämä niin kuin ländää johonkin. Niin mulla tuli mieleen tuosta jos vieläkin mennään takaisin siihen olkapäähän, mä lähden niin kuin siitä niin kuin purkamaan tätä, niin että miksi jotkut tietyt ihmiset esimerkiksi ottaa vamman niin kuin parantumisen paljon raskaammin. Niin se voi olla myöskin sitä, että jos meillä oletetaan, että tietyt kokemukset, kun me aivot kasvaa, niin me synnyttää tietynlaisia
Se on niin kuin neural pathways, mä en tiedä mikä se on niin kuin suomeksi, mutta niin kuin Niin, polku tai neuropolkuja. sitten kytkentä tai kytkentäkaavio tai... Tämmöisiä kytkentäkaavioita, että koska koen jollakin tavalla, niin sitten mun aivot oppii tunnistamaan, että hei, todennäköisesti sen seuraavaksi tapahtuu tämä, sitten tämä ja sitten tämä. Ja sitten jos meillä on lapsuudesta kokemuksia esimerkiksi siitä, että kun mä loukkaan itteni, niin sitten tapahtuu paljon negatiivisia asioita, sen jälkeen mä en voi tehdä sitä ja tätä, ja sitten äitikin haukkuu, ja kaverit sanoo, että miksi sä nyt teit tollain. Niin sitten kun se loukkaantuminen aktivoituu, nyt mulla on se olkapää, niin koska, vaikka se on vaan pelkästään se fyysinen kipu, mutta jos siihen nyt olisi tämä, että mä olen menossa kaverien kanssa pelaamaan, niin mun saattaa aktivoitua se, että mä en pääse, ja sitten mun saattaa olla lapsuudessa sellainen muistikuva esimerkiksi siitä, että mua ei oteta mukaan, ja mut hylätään, koska mulla tapahtuu jotain. Niin koska aivoissa me tulkitaan se kumminkin se sama pettymys tietynlaisten niin kuin just tämmöisen neurokaavioiden kautta, niin se saattaa muistuttaa mua siitä vanhasta läpikäymättömästä kivusta, vaikka se onkin vaan, että mun olkapää vammautuu, mutta se on sitä, että minä vammaudun, minua ei oteta mukaan, tässä kestää kauan, mua tulee surua, mulla tulee pettymystä, mut hylätään. Ja mä en sano, että kaikilla ihmisillä se menee näin pitkälle, mutta ihmisen keho tuppaa menemään niihin, just mitä sä puhuit, niihin vanhoihin opittuihin kaavoihin, mitkä me ollaan opittu sieltä lapsuudesta asti. Ja pahimmassa tapauksessa tämmöiset niin kuin tiputtaa meidät sinne niin kuin tosi syvälle johonkin niin kuin semmoiseen negatiiviseen luuppiin. Tai sitten meillä voi olla positiivinen luuppi. Kun mä vammaudun, mun isä on ollut urheilija ja hän ymmärtää, tämä on niin kuin siis teoriatasolla, että mitä vammautumisessa tapahtuu. Ota lepoa, vähän hierontaa, kylmää, hoitoa, kyllä se siitä, nyt keho saa hyvää lepoa, ensi kerralla saat vähän fiksumpi, ja sitten saat sillä vammautuminen antaa mulle tilan niin kuin rentoutua esimerkiksi, tai niin kuin hermoston palautua, että se voi olla positiivinen. Että nämä molemmat on niin kuin täällä, ja jos ajattelee tätä, niin kuin, miksi mä niin kuin aloitan tästä, niin just se, että miksi se lihas ei palaudu, niin mä oon sitä katsonut monta kertaa, kun mä säikähdän sitä jotain asiaa, mitä tapahtuu mun hermostossa, että mä jotain tulee täältä sisältä ulospäin, se on se mun kokemus, semmoinen aktivaatio ylöspäin, että musta tulee vähän isompi, siinä on ehkä joku taistelureaktio, kun mä näen joku kaveri, tulee tietty hermostollinen kasvu, sitten kun mä näen, tämä on kaveri, olen turvassa, mä laskeudun ja sitten mä palaudun siihen sosiaalisen liittymisen tilaan tai mikä sitten se kutsutaankin, että hei, täällä on ystävä, mä oon turvassa, mä voin jakaa, mä voin elää tässä. Ja sitten, jos nyt ajattelee samaa olkapää-esimerkkiä, että jos sä oot lapsuudessa kokenut kauheasti vaikka nyt säikähdyksiä, X, Y, Z-asioista, ja nyt Juha Klaavu puhuisi, että sulla on kehityksellistä traumaa, kehityksellistä lähtökohtaista turvattomuutta sun kehossasi, sulla tulee se reaktio, mutta sulla ei tule sitä vastaparia, eli sitä turvareaktio siellä, joka palauttaisi sut siihen, niin se sun lapsuuden hermostollinen, faskiaalinen, kehollinen niin kuin toimintamalli aktivoituu sieltä, ja sitten se ylläpitää niitä sun kehon jännityksiä, vaikka niin kuin olisi siinä triviaaleja nykypäivässä, mutta se on niin opittu se, että me mennään, niin kuin just sanoit, että palataan siihen, mihin se aivot on tottunut. Et kun mä säikähdän, niin se on hyvä, että mä en koskaan rentoudu sen jälkeen, tai rentoudun ehkä kotona sitten, tai sitten mä juon 7 kaljaa baarissa. Mutta tämmöinen ajatus. Joo, joka sitten taas tuosta tulee heti monta kevasinsiltaa, mutta tämähän on tämä perinteinen suomalaisen miehen rentoutusmalli ollut, että otetaan se 7 tai 17 kaljaa ja sitten niin kuin nyt ollaan parannettu ja tuntui tosi hyvältä ja ongelma näissä esimerkiksi, jos ajatellaan nyt ihan toista maailmansotaa ja missä näitä sotatraumoja, hyvin harva veteraanihan niitä niin kuin puhui sinällään, mutta ne puhu keskenään, just saunaillassa. Ja sitten jos siinä on otettu puoli pulloa kossua tai pullo kossua ja sitten itketty vähän yhdessä ja sitten tullaan takaisin tupaan ja mitään ei ole puhuttu ja kaikki on niin kuin ok. Ja sitten seuraavana aamuna kysytään, että mistä te puhuitte, niin en mä oikein muista. Niin silloinhan tämähän on tavallaan tämmöistä trauman laastarointia, joka oikeasti ei ole johtanut mihinkään purkamiseen eikä muuhunkaan, kun sä et enää muista sitä ihan tarkkaan, mitä siinä on puhuttu. Eli siinä mielessä just tämä on se niin perinteinen, että nyt mä nollaan tilanteen ja
alkuperän tässä nyt päädyt, niin tapahtuuko sitä nollaamista siinä oikeasti? Niin siinä itse asiassa hyvin harvoin tapahtuu. Ja tämä on kyllä semmoinen ehkä suomalainen tämmöinen pieni kompleksi ja sanoisin niin kuin globaalimpi ongelma, mihin meidän ehkä tarvitsisi vähän sitä suhtautumista muuttaa, että ratkeeko meidän ongelmat siinä, että me tartutaan siihen. Mä ehkä sanon, kun puolustan alkoholia tässä vähän, mitä mä nyt kauheasti en puolusta, niin Jenni Kirves oli mun podcastissa ja silloin semmoinen kirja, kun me selvisimme sodasta. Ja sitten mä en ole historioitsija, mutta mä ajattelin sitä tosi paljon kehon kannalta sitä, että mitkä oli niitä mekanismeja, että millä ihmiset selvisivät sodassa, niin tanssiminen, yhdessäolo, sosiaalinen, rytminen liike, työnteko, liikunta, muu kaikki, mikä on tosi kehollisia, ja sitten se viina. Sitten mä sanoin vaan sitä, että niinku, mun mielestä viina on niinku, siinä on niinku se negatiivinen toinen puoli, että se niinku ne ilmiöt on niinku tosi tuhoisia. Mutta tietty määrä alkoholia voi olla ihan ok, ja sitten just se, että jos se alkoholi ei ole vaikka, että sä ryyppäät yksin ja sitten menet tappeleen baariin, vaan se, että jos siinä olisi se itku, yhteys, keskustelu, vaikka se ei ehkä niin tuu tänne niin korteksiin niin sit huomenna, mutta kyllä mä näkisin, että sinne alitajuntaa kumminkin tekee jonkun positiivisen liikkeen versus... Ehdottomasti tekee jonkun positiivisen, ihan ehdottomasti. Niin sillä pieni puolistus alkoholilla, mutta sitten se toinen puoli ehdottomasti alkoholi aiheuttaa niin myöskin tosi paljon negatiivisia juttuja. Sitten. Kyllä. Ja siitä meillä on hyvin paljon kokemuksia, niin kun me tiedämme, että se ei ole kauhean hyvä tapa lähteä ratkomaan meidän henkisiä tai psyykkisiä tai fyysisiäkään traumoja niin kuin yrittämällä nollata niitä pelkästään. Mutta jos palataan vielä siihen lihasjännitykseen, niin siihen alkuperäiseen, että kun sulle tapahtuu jotain, jos sulle tulee niin se, että sä jännität nyt siellä hartiat, tai jos sun se olkapää tulee, sä jännität kaikki olkapään lihakset, jolloin sä niin kuin vältät liikuttamasta sitä, niin kun se vamma paranee, nyt ihan se fyysinen vamma siinä olkapäässä, niin perusajatushan meillä oli se, että se vamma parani, kiertäjäkalvo, niin sinne tuli pieniä arpia, sitten se lihas siinä vahvistui ja kaikkea muuta, mutta tässä on se yksi suuremmista niin kuin haasteista, koska meillä on ollut nyt siellä se kipu, sä et ole käyttänyt sitä niveltä, etkä niitä jänteitä, etkä lihaksia normaalisti 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 viikkoa, niin onko se lihas siellä enää sama kuin se oli siinä ennen sitä niin kuin vammatilannetta, niin se ei ole. Siinä on ollut jo pahimmillaan tosiaan se 2,5-3 kuukautta. Ja sittenhän sä menet tietysti uudelleen, no nythän kyllä tämän tuntuu aika hyvälle ja mennään uudelleen padelpeliin ja naps. Se meni saman tien niin kuin uudelleen. Ja sittenhän me ollaan taas tämmöisessä kierteessä, joka ruokkii itseään. Eli tavallaan se alkuperäinen lihasjännitys, kipu mikä siellä oli, niin se kipu itsessään ja myöskin se lihasjännitys, se muuttaa meidän hermopäätteiden kykyä aistia sitä kehon kohtaa. Eli jolloin se menee jo taas sinne aivoihin ja alkaa muuttamaan meidän niin kuin aivokuorella, sensorisella aivokuorella sitä meidän omaa kehon tuntemusta. Ja sitten taas, että mitä tapahtuu esimerkiksi sitten niin kuin psyykkisessä traumassa, niin on osoitettu, että siellä näyttää tapahtuvan täsmälleen samalla tavalla. Että nyt ne ihmiset, kenellä on niin kuin ongelmia, ketkä on jo diagnosoitu esimerkiksi sitten ahdistushäiriöön tai masennukseen tai johonkin niin kuin muuhun hyvin tyypilliseen vastaavaan diagnoosiin, niin heidän kehotietoisuus ei ole keskimääräinen. Se on keskimääräistä huonompi. Eli nämä pystytään selvästi niin kuin osoittamaan, että jos sulla on pidentyneitä, pitkittyneitä, kroonisia tuntemuksia, niin sanottuja negatiivisia tuntemuksia, niin ne vaikuttaa meidän kehotietoisuuteen. Ja sitten taas siellä on pystytty osoittamaan täysin kirkkaasti tänä päivänä. Siitä tulee koko ajan niin kuin mieletön määrä tutkittua dataa, review-tason artikkelia niin kuin koko ajan uudelleen ja uudelleen, että miten nämä ihmiset, kenellä on kehotietoisuus keskimääräistä niin kuin huonompi tai epätarkempi, niin siellä on niin kuin suorat yhteydet erilaisiin fyysisiin, jopa sairauksiin, ollaan IPS:ssä, IPD:ssä, niin tiedetään, että niiden taustalla on
keskushermoston säätelyhäiriöt, ja erittäin usein siellä on jonkinnäköisiä ACE-tekijöitä mukana. Tiedostettuja tai aika usein ne on sitten siellä alitajunnassa, mutta niillä on kuitenkin selvä yhteys. Ja se, että just tällä kehotietoisuudella, että miten se vaikuttaa meihin, niin sillä on todella iso sitten taas looginen selvä yhteys niin kuin siihen, että miten mä pystyn käyttämään tätä aluetta, niin nyt vaikka sitä olkapäätä. Tai jos mietitään, että sulla on jotain vakavampaa traumaa, no otetaan esimerkkinä niin kuin seksuaalinen hyväksikäyttö, mikä niin esimerkiksi kohdentuu hyvin usein niin kuin johonkin tähän alueeseen esimerkkinä. Voi olla toki monta muutakin, mutta se kohdistuu tänne, jolloin on hyvin yksinkertaista, että miten sä reagoit siihen. No aika usein jätät kytkemättä, siellä voi olla on isoja pelkotason, häpeän tason, you name it, niin monta muuta kytköstä, jotka yksinkertaisesti sammuttaa yhteyden. Sulle ei ole enää, sä et tunne, missä sun lonkka on. Sä et tunne, missä asennossa sun lantio on. Eli kun siellä on tämmöisiä todella merkittäviä fyysis-psyykkistraumoja, niin se näkyy siinä asiakkaissa hyvin selkeästi, kun aletaan katsomaan sitä kehotietoisuuden kannalta. Niin senkin takia, kun me tiedetään, siis ihan tutkitustikin ja ihan kliinisesti hoitopöydällä, me tiedetään, että on näin vahva tämä korrelaatio ja selkeä. Ja mun mielestä se, että ajatuksenakin, että me lähdettäisiin tämmöistä ongelmaa käsittelemään pelkästään mielentason ongelmana, niin se ei ole enää mielentason ongelma, vaan se on myös sen fyysisen kehon ongelma ja se, että millaisia signaaleita se fyysinen keho lähettää ja minkä sellaisia signaaleja myöskin se meidän aivot pystyy enää ottamaan vastaan. Ottaako se enää vastaan? Ja silloin me ollaan tässä kehotietoisuudessa ja siinä, että miten se meidän mieli ja keho on kiinni toisessaan ja vuorovaikutuksessa. Ja jos se vuorovaikutus häviää, niin silloinhan meille tulee sitten niitä oireita. Ja toiset meistä saa enemmän fyysisiä oireita, toiset saa enemmän sitten tämän tason oireita. Käytännössä nehän molemmat on aina molempia. Eli ihminen on se biopsykososiaalinen kokonaisuus. Halutaan me tai ei, niin me ollaan aina se. Ja me on aina se biologia mukana ja meillä on aina se psyyke siellä mukana, johon sitten kaikki meidän sosiaaliset vuorovaikutukset vaikuttaa. Halutaan me tai ei. Se ei ole, itse asiassa ei ole haluamisen kysymys, vaan ne vaikuttaa meihin aina. Sitten ehkä vielä lisää siihen, että jotkut ihmiset saa myöskin nimenomaan sosiaalisen tason oireita tästä, että on vaikea olla liittyä toiseen ja olla vaikka ystävän kanssa ja se ahdistaa ja kaiken näköistä, että nämä kaikki limittyy toiseen. Ja mun tuli mieleen tämmöinen ehkä vähän pimeä ajatus tästä, mutta sanon nyt, koska mä oon tottunut siihen, että jos mun tulee joku ajatus, niin mun täytyy sanoa se ulos. Sä puhuit siitä. Mun mielestä on kiva, että meillä on tämä olkapää, koska se aina ländäytyy johonkin konkretiaan. Niin siitä kaverista, kun se antaa sen olkapään olla, joka on tämmöinen, ehkä että ei näin, että jos kuntoutat, niin sun pitää tehdä jotain pikkuhiljaa lisätä liikettä. Mutta jos sä oot täysin ollut liikuttamatta, nyt ei satu, sitten mä menen uudestaan ja satutan sen. Se on tietynlainen semmoinen ymmärrettävä kaava, että mitä ihmiset tekee. Kuuntele vain kipua. Minua sattuu, älä tee. Ei satu, tee, mikä on hyvin tämmöinen palikka. Sitten mulla tuli vaan mieleen se, että kyllähän se menee tämmöisissä lapsuuden traumoissa myöskin tietyllä tavalla valitettavasti niin, että just tämä on tämmöinen klassinen esimerkki parisuhteesta, että eksäni oli juoppo, ja sitten erosin siitä, ja sitten löysin seuraavan, joka onkin sitten subuteknisti, ja sitten erosin siitä ja kolmas oli väkivaltainen. Ja sitten kysymys herää tietysti, että miksi tämä henkilö päätyy näiden ihmisten kanssa. Niin sitten siinä on se sama juttu, että siinä on se sokeus sille omalle traumalle ja sokeus sillä tavalla, että sä et ymmärrä, että se kaavasi, että sä et pysty aistimaan samalla tavalla, kun sä et aisti sitä sun olkanivelen toimintasädettä ja se kipuaistimus ei ole siellä trauman takia hereillä siellä hermostossa, niin psyyken saisi olla sama juttu, että me mennään takaisin kohti sitä tuttua. Ja sitten just, mä muistan kenen kanssa, varmaan Eevi Vuoriston kanssa jutteli siitä, että jos sä oot lapsuudesta kasvanut
ympäristössä, joka on niin kuin arvaamaton, että esimerkiksi sun isä tai äiti on ollut arvaamaton, ja siellä on ollut tämmöinen niin kuin ristiriitainen kiintymyssuhde, niin sulle se on tuttu, ja sitten kun sä löydät ihmisen, kello on ristiriitainen kiintymyssuhde, joka on niin kuin arvaamaton, niin sitä voi saada rakastua siihen, koska sä, hei, mä tunnistan tämän, vaikka sitten alun perin jo se, niin kuin se kaava on niin kuin tuhoisa sulle. Että sillä tavalla nämä taas niin kuin limittyy ja lomittuu toisiinsa. Kyllä. Ehdottomasti. Ja sitten jos vielä mennään niin kuin takaisin siihen, että miten tämä lihasjännitys, mikä niin kuin jäi siitä alkuperäisestä nyt kiputilasta, tai jos mulla olisi nyt se, no vaikka se hätkähtäminen, niin kuin pelästyminen, tai sitten tähän liittyvä, tuossa oli yhden asiakkaan niin kuin tarina, ihmetteltiin, tai se oli itse asiassa Tuulia, joka siinä ihmetteli asiakkaan kanssa, että kun on niska niin kuin toistuvasti kipeä, ja kun ei oikein, kun pitää kyllä fyysisesti huolta, tekee lihashuoltoa, tekee vahvistavia harjoitteita, mutta mikä siinä, että miksi se niska aina on ongelma. Ja sitten siinä yhdessä terapiakerrassa tuli vaan semmoinen niin kuin aha-elämys sitten asiakkaalle, että niin, että nyt hän muistaa, nyt hän tajuaa, että se oli se hetki, kun ne pojat kiusasi. Ja kun hän lähti itkien kotiin pyörällä, hän muistaa sen tunteen, miten hän kilpisti niskansa, kun ne pojat vielä ilkku siinä takana. Niin se tavallaan niin kuin konkretisoi sen, että hänelle siinä hetkessä syntyi just se taistele, pakene, hän pakeni. Ja siinä kohtaa käsiteltiinkö sitä, pääsikö hänen kehonsa rentoutumaan täysin nollatilaan? Nyt todennäköisesti ei päässyt. Eli sinne jäi nyt joku siemen, sinne jäi joku aivo, nyt se pathway, joka sinne niin kuin rakentui. Ja kun tapahtui näin, sä reagoit näin, niin jännitä hartiaa. Ja tulevaisuudessa hänen aivonsa hyvin vastaavassa tilanteissa, aina kun tulee kuten pieni tilanne, niin sieltä tulee taas uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Ja ongelmahan tässä on se, että me totutaan tähän pikkuhiljaa. Ja me ei enää huomata sitä. Eli meille jää niin kuin se hartiat, ne jää sinne jännittyneeseen asentoon. Jos kysytään, että onko sulla hartiat niin kuin normaalit? Joo, nämä on normaalit. Niin, mutta onko sulla rennot? En mä tiedä. Nämä on normaalit. No, päästä rennoksi. No ne on. Eikö laske hartiat alas? Ei ne mene. No, onko ne sun mielestä normaali? Eli sitten tulee täysin niin kuin normaali siitä asennosta, jolloin se keho alkaa tavallaan ohjelmoimaan kaiken sen pohjalle. Ja nyt kun siinä on tapahtunut jo tämmöinen muutos, joka on nyt esimerkiksi lähtenyt tämmöistä kiusaamistapauksesta, mitä ehkä ei käsitelty, tai siis tässä tapauksessa nyt esimerkiksi ei käsitelty niin kuin kotona eikä henkilökohtaisella tasolla millään tasolla, vaan se jäi sinne kehoon. Ja nyt kun se kerrostuu, se rakentuu, siellä on se herkkyys, niin se alkaa myöskin muuttamaan paitsi meidän niitä aivoratoja, miten me niin kuin aktivoidaan sitä epäkäslihasta, mutta se alkaa myöskin vaikuttamaan pikkuhiljaa ihan niin kuin siellä sidekudostasolla. Eli että miten se verekkyys siinä lihaksessa, miten siinä kalvorakenteissa menee, ja sitten sen kautta se alkaa joko sidekudostamaan sitä lihasta, koska se ei kestä sitä jatkuvaa ärsykettä, jos on siellä jatkuvasta hapettomassa hypoksisessa tilassa, että se ei saa sitä liikettä rentoutumista, jonka se lihas siellä ja verenkierto vaatisi, niin nämä alkaa tekemään ihan rakenteellisia muutoksia. Ja sen kautta eihän sulla enää mahdollistakaan käyttää tätä niveltä tai tätä kehonosa normaalilla tavalla. Sun pitää kompensoida se. Ja sitten usea meistä kompensoi sen tavalla tai toisella. Ja tästä tulee niin kuin taas sitten se haaste, että nyt kun sä oot nyt vaikka nyt tämmöisen lapsuusajan jutun onnistuneesti kompensoinut, sä oot jatkanut elämää ja joo se menee näin ja sulla on niska vähän jumissa välillä ja ei siinä sen ihmeempää ja elämä jatkuu. Ja sitten sä menet töihin ja oot siinä istumatyössä ja 20 vuotta ollut istumatyössä ja sitten alkaa tulemaan alaselkä. Että mun alaselkä, tää ei niinku kestä yhtään tätä istumista. Ja sitten itse asiassa nyt tää mun niska on ihan hullu. Että mitä hullumpi on mun alaselkä, niin niskakin on hullu. Eli toisin sinne tuli uusi kiputila, uusi jumitila, joka johti siihen, että nyt ne kompensaatiomallit, jotka kehossa ennen oli ja piti kehon toimintakuntoisena, ne ei enää riitä. Ja nyt alkaa tulemaan niinku oireita, ja nyt sieltä tulikin uusi oire, se on alaselkä. Ja nyt me lähdetään tietenkin hoitamaan sitä alaselkää ja keskitytään siihen alaselkään, koska tämä alaselkä on täällä tämä uusi ja pahempi, mikä huutaa.
todennäköisyys tämmöisen asiakkaan kanssa, että me päästäisiin niin kuin hyvään hoitotulokseen siinä, että me annetaan hänelle nyt, hoidetaan sitä alaselkää ja annetaan hänelle nyt sitten syvän vatsalihaksen harjoitteet ja sitten pari liikkuvuusharjoitetta ehkä vielä lantiolle, ehkä pari harjoitetta lantiolle, niin eihän ne voi viedä sitä tilannetta niin kuin kauhean pitkälle eteenpäin. Voi olla, että hän tuntee niin kuin vähän paremmalta se olonsa ja voi olla, että hän pystyy sitten kompensoimaan vähän paremmin, mutta kyllähän tämä ongelma lähtee ratkeamaan siinä kohdassa, kun aletaan miettimään, että mitä muuta siinä kehossa on. Ja että olisiko tällä, että mä nyt jatkuvasti jännitän tätä niskaa, niin voiko tällä olla joku linkki nyt sinne alaselkään? Epäkäs lihas fyysisesti kiinnittyy torakolumpaaliseen faskiaan, joka sitten taas kiinnittyy sinne kokonaisena alaselkään. Eli nyt me saadaan ihan se mekaaninen jatkumo myöskin, joka oli sieltä niskasta alaselkään. Eli meillä oli siellä se mekaaninen tekijä, vuorovaikutus, se miten se tavallaan linkittyy, kulkee suuntaan ja toiseen, johon yhdistyy myös sitten ne psyykkiset tai sitten sosiaaliset jutut. Ja sitten näissä on vielä semmoinen mielenkiintoinen asia, että kun me opitaan näitä liikemalleja ja me aletaan toimimaan näiden liikemallien kanssa, niin siinä kohdassa mehän ei enää ja meidän aivot ei tuota niin sanottua optimaalista liikemallia. Sellaista ei ole aivossa olemassakaan. Ja se on niin kuin sellainen illuusio, että kun vamma paranee, niin sitten me aivot automaattisesti, okei, kaikki ok, nyt tuotetaan normaali liike. Näin se ei tee, koska me opittiin sen vamman, sen kivun aikana toinen tapa liikkua. Ja siitä toisesta tavasta erittäin usein tulee uusi normaali. Ja se ei välttämättä olekaan enää optimaalinen eikä ollenkaan niin kuin hyvä. Ja siihen kohtaan me tarvittaisiin nimenomaan sitä kuntoutusta ja niin kuin vähän sitä, ja katsotaan, että myöskin ne liikeradat ja nämä olisi normaalia, voimantuotto olisi normaali, mikä se sitten ikinä onkaan. Ja sitten siinä on vielä yksi mielenkiintoinen, mitä nykytutkimus on löytänyt. Mennään proprioseptiikkaan, siihen asentotuntoon ja sitten lihasten hienosäätelyjärjestelmään ja siellä tulee tämmöinen sana kuin lihassukkula. Ja nämä lihassukkulat on mega mielenkiintoisia, koska nyt tänä päivänä tutkimus osoittaa, että lihassukkulat on autonomisen hermoston hermottamia. Nimenomaan sen lihassukkulan sisällä olevat intrafusaalisäikkeet, jotka säätelee sitä lihassukkulan toimintaa. Eli meidän autonominen hermosto, kun sulle tulee stressireaktio, taistele pakene. Se kytkee suoraan enemmän lihassukkuloita päälle nimenomaan niissä lihaksissa, joita me tarvitaan taisteluun tai pakenemisreaktioihin. Ja tämä taas antaa niin kuin meille sitä ymmärrystä edelleen vahvemmin, miksi meidän autonominen hermosto, jonka säätelyjärjestelmä siis on täällä aivotasolla, niin miksi se on niin vahvasti vuorovaikutuksissa tämän meidän fyysisen kehon kanssa. Eli se on todellakin konkreettisesti yksi ja sama asia. Mulla tulee mieleen tuosta se, kun täällä mun vastaanotolla hoidan kaiken näköisiä asiakkaita ja keskustelen aiheesta fysioterapiaa aika paljon, että monet käy fysioterapeutilla ja sitten se vähän jakaa mielipiteitä, mutta sanotaan, että 70% sanoo, että tästä ei ole mitään hyötyä. Tein näitä X aikaa, tämä on hyödytöntä. Ja sitten osa on sillä että hei, tästä on hyötyä, kun mä tein näitä säntillisesti. Sitten mä mietin sitä, että kun se esimerkki, kun ottaa vasta tai kuuntelee, niin voisiko siinä olla osaksi semmoinen, että jos sulla on tarpeeksi niin sanotusti kalkkeutunut mieli ja kalkkeutunut keho, jos nyt ajatellaan nyt tällä ehkä kansankielisesti, niin että sulle ei ole mahdollisuutta ottaa niin kuin fysioterapian semmoista niin kuin mekaanista liikettä vaan vastaan, että se ei vaan niin kuin tee mitään, se ei niin kuin yletä semmoista niin kuin muutoksen, niin kuin semmoista, että se prosessi veisi sen kehon muutokseen, koska se on niin fakkiintunut se ympäristö, jolloin sitten se tarvitsisi sitä just nimenomaan semmoista niin kuin psykofyysis-sosiaalista niin kuin kuntoutusta. Ja sitten just tämmöinen niin kuin kehon vammautuminen saattaa niin kuin nostaa pintaan sitä alla olevaa dysfunktioa sieltä. Mutta sitten taas mietin, että keille ihmisille se auttaa ne fysioterapia, niin kyllä mulla on niin sellainen kokemus, että ne on ihmisiä, joilla on niin tietyn määrä semmoista niin psyykkistä eheyttä ja resilienssiä, että se kehon resilienssi ja se muuntautumiskyky on niin melkein suoraan verrannollinen siihen psyykkeen toimintaan. Että jos sun psyykekin pystyy käsittelemään asioita, sä pystyt adaptoitumaan, niin silloin myöskin sun keho pystyy. Mutta sitten se on just, että jos sä länttäät sieltä päältä päin, niin sinä teet nyt 20 toistoa polven
nostoa, fleksio, extensio, kuminauhan mukana ja polvi menee kuntoon, niin jos ei sulla ole mitään niin kuin just sitä propriosetiikkaa tai semmoista, että sä pystyt vaikka aistimaan sitä sun omaa kehoa, että mitä siellä tapahtuu, voiko tämä liittyä johonkin, niin sitten se on semmoinen, että se on liian tylppä niin kuin työkalu siihen. Ja sitten sen takia suurin osa, mä en tiedä mikä se prosentti on, mutta mä voisin kuvitella, että se on aika korkea ihminen, korkeat, jotka ei niin kuin hyödy fysioterapiasta. Miltä tämä kuulostaa ajatuksena? Mä sanoisin, että se riippuu siitä, että miten se terapia on niin kuin toteutettu. Ja että se otetaan se olkapäävammainen, että jos meillä on niin kuin lähtökohtana nyt se perusterve ihminen, joka nyt sitten padelissa loukkasi sen olkapäänsä, poti sitä nyt 2 kuukautta ja sitten hän menee, niin kuin on töissä siinä jo koko ajan ja muuta. Tämä olkapää niin kuin ei nyt ihan tunnu niin kuin hyvälle, että tekisi mieli mennä padeliin, mutta nyt mä en taida ihan uskaltaa. Ja sitten tämä ihminen menee tämmöisellä ajatuksella niin kuin nyt sinne fysioterapiaan, jotta hän voisi mennä turvallisesti takaisin siihen padeliin. Ja sitten kun hän saa sieltä nyt ne harjoitteet, että tässä on nyt sulle tämä puntti ja tämä kuminauha, ja nyt sinä vahvistat sinun olkapääsi niin kuin tohon liikesuuntaan ja tohon liikesuuntaan, ja tuossa on tuo 10 kilon puntti, että sitten kun sä pystyt tekemään 10 kertaa 10, sillä nämä kaikki liikesuunnat, ja se ei tunnu sulla niin kuin missään, niin sitten sulla on aika turvallinen niin kuin mennä sitten sinne padeliin. Ja nyt se tyyppi niin kuin innostuu siitä, ja se tekee ne tunnollisesti, ne harjoitteet. Nyt tämä tuntuu tosi hyvältä, tämä olkapää, en mä tunne mitään tuntemuksia, ja sitten hän menee kokeilemaan, että tämä on tosi hyvä, tämä toimii tosi hyvin. Niin tämmöisessä kohdassa niin sanottu, käytänkö nyt sanaa perinteinen fysioterapia, niin se toimii. Ja se on erittäin hyvä. Et siinä kun meillä on selvä heikkous, meillä on niin selvä kireys siinä yhdessä kehon kohdassa tai niin useammassa, niin siihen voidaan antaa niin se täsmäharjoite. Nyt sä harjoitat tämän, sä teet tämän vahvaksi ja nyt se alkaa taas niin toimimaan. Mutta sitten se tuleekin just se ongelma siihen, että mutta kun ikävä kyllä hyvin harva asiakkaista on tällaisia, että heillä on nimenomaan nyt vain se olkapään ongelma. Kun sitten sieltä alkaa nousemaan niin sieltä historiasta kuitenkin niin, mitä sulla on vanhoja? No ei mulla mitään ole, että onko ollut sairaalassa? Joo, on ollut tosi useasti, mutta ei ne, jotka vaikuta. No minkä takia sä oot sairaalassa? No kato, mulla oli tuossa tommonen juttu ja sitten oli tämmöinen. Niin onhan mulla sitten 2 keisarileikkaustakin tehty, mutta ei ne kuulemma, ne on parantunut, ei ne vaikuta tänne mun olkapäähän. No okei, siellä on tämmöisiä muutoksia niin kuin täällä, että jos siellä kuitenkin on muutoksia täällä, joka kuitenkin kun sä oot siinä padelia pelaamassa, niin sen pitäisi alaraajasta tänne yläraajaan siirtää taas sitä niin kuin voimaa. Ja jos tää täältä on katkaistu ja sinne on tullut jotain, niin onko tämä voimansiirto normaali vai kuoritatko olkaniveltäsi enemmän kuin normaalisti, se on kipeytynyt sen takia, niin tällaisia suurin osa meidän asiakkaista on, että kun ei niillä ole se, mikä siellä oireilee, niin se on vain yksi juttu. Ja sitten kun niitä lähdetään purkamaan, no mitäs muuta täällä sun kehossa on, niin sitten sieltä löytyykin aika paljon kaikkia muuta. Ja tänä päivänä viimeisen 5 vuoden aikana ainakin minun hoitopöydällä, niin kyllä krooninen stressi on korostunut todella paljon ja yhä nuoremmilla ja nuoremmilla. Mä veikkaan, että siinä saattaa olla se, että tähän liittyy nämä teini-ikäiset, jotka puhuu traumasta. Että ihmiset on siis liittyy sekin ehdottomasti. Se on tietoisempaa, siitä tiedetään, niin siitä puhutaan enemmän. Ja silloin me sitten myös koemme sitä enemmän. Se on yksi näkökulma ja varmasti on osa, mikä niin kuin pitää. Mietin vaan tämän sodan jälkeen, niin kuinka paljon oli kroonisesti stressaantuneita ihmisiä. Aika paljon. Siellä oli ja siihen aikaan myöskin just taas, mikä oli se toimintamalli, niin ei sulta kysytty, että ootko sä ressaantunut, ahistaako sua. Ilmoitettiin, että sä tuut töihin. No jollet sä tullut töihin, niin ilmoitettiin, että ei tarvitse huomenna tulla. Asia oli sillä käsitelty. Niin se on jännä, tulee tämä niinku ihan sivujuoni tähän, mutta kuuluu asiaan. Niin mietin vaan sodan jälkeistä trauman hoitoa. Ja mä oon miettinyt sitä, että sitä sillä niin kuin tosi negatiivisesti ajatellaan helposti, että ihmiset teki töitä ja ei ollut läsnä omille tunteille ja keholleen. Tai sitten ihmiset teki X, Y, Z asioita eikä käsitellyt tunteitaan. Niin sitten mulla tulee vaan mieleen se, että jos lukee tämän kirjan, onko se Murtuneet mielet, joka on niin kuin tämän
psykiatriahistoriaa Suomessa ja varsinkin sodan jälkeen, niin se on niin kuin se yleisin hoitomuoto oli, että mene töihin, mikä on niin kuin sellainen meemi nykyään. Mutta onhan se niin kuin totta, että se on parempi, että sä liikut, kun oot vaan niin kuin lamautunut. Ja sitten se on parempi, että oot sosiaalisesti sun yhteisön osanen, kun et sä... Tai ainakin, että sulla on mahdollisuus olla. Mahdollisuus olla. Joo. Ja sitten siellä todennäköisesti siellä työssä saattaa olla joku toinenkin ihminen, kenen kanssa joudut olla jossain tekemisissä. Että sitten, kun katsotaan historiaa, niin me ei voi niin kuin tuomita historiaa sillä tavalla niin kuin tämänhetkisen ymmärryksen valossa, vaan se, että ne on ne työkalut, mitä silloin on ollut. Ja sitten se on niin kuin parempi kuin ei mitään. Niin sen takia mä olin siitä alkoholistakin vähän sillä, että se on niin kuin parempi kuin ei mitään. Joo. Mutta no, okei, tämä hyppää sivuaiheeseen. Mutta hei, mä haluan hypätä vähän aiheesta tuohon, mistä me avattiin siinä kohtaa sitä, että siihen polveen, että onko nyt siellä polvessa joku tunne tai siellä trauma just siellä tässä kohtaa kehossa. Et jos mä niin avaan sitä sillä, että mitä mä ymmärrän keholähtöisistä psykoterapioista, niin paljon ajatellaan sitä niin, että me kehoon jää hermostollisia ylikuormitustiloja, tunteita, kaiken näköisiä mahdollisia ja keskeytyneitä liikkeitä. Ja mitä se tarkoittaa, että nyt vaikka että sulla on joku taistele-pakene liike, sitten sä traumatisoidut, sun keho jäätyy, tulee dissosiaatio, sun mieli splittaantuu, sulla on niin kuin trauma. Ja sitten siihen liittyy joku fyysinen liike, vaikka nyt sen käden työntäminen, joka on niin kuin sensomotorinen näkökulma, tai sitten vaikka lyöminen, tai itkeminen, tai romahtaminen, jotain. Ja sitten olisi tarkoitus niin kuin siinä terapiatyöskentelyssä tulla läsnä olevaksi niiden kehollisten aistimusten kanssa, ja antaa niiden niin kuin kulkea loppuun. Ja sitten näitä kehollisia aistimuksia on niin kuin enemmän niin kuin tämmöisessä lääketiede on väärä sana. Terapioissa. Muinaisterapia, vaikka kiinalaisessa lääketieteessä on niin kuin mallinnettu, kartoitettu, että todennäköisesti tunne on tässä. Keuhkoissa on suru, maksassa on viha, etureisissä on viha tai raivo tai joku. Niin meillä on paljon opettavaa siitä, että vaikka ne onkin tämmöisiä niin sanotusti alkukantaisia niin kuin karttoja siitä, että tunne on jossain, mutta sitten kun mennään tämän sensomotoriikan kautta, niin ne jollakin tavalla ne kumminkin toistuu että vaikka se lamaantumisen tunne tuntuu tuossa kehon edessä, niin mitä sä niin kuin ajattelet tätä maailmaa just, voiko sä avata sun ajatuksia, että miksi ne tietyt kehon osat ilmentää, tai miksi sitä ajatellaan, että ne ilmentää jotain? Joo, tuossa eli se esimerkkinä, tuossa nyt klassinen kiinalainen niin kuin lääketiede, niin se, mikä niillä on etu, niin on ehdoton, ja ylivertaisuus, niin on se, että siellä on tuhansien vuosien dokumentoitu historia. Meillä ei ole tarkkaa niin kuin tietoa, mistä heidän dokumentaatio on alkanut, mutta tällä hetkellä kait, mikäli olen oikein tulkinnut, niin ajatellaan, että kirjoitustaito Kiinassa on kehittynyt 3,5–4,000 vuotta sitten, noin. About-ish. Ja eli vähintään siitä asti he on niin kuin kirjoittanut ylös näitä syy-seuraussuhteita. Ja tämän niin kuin monen tuhannen vuoden aikana niin se potilasmateriaali, joka heillä, se tiedostohan oli, jos me nyt saataisiin ChatGPT kaivamaan tämä materiaali, niin sehän olisi siis niin mieletön määrä dataa, jonka sieltä pystyisi niin kuin kaivamaan ja nostamaan ja sitten katsomaan näitä syy-seuraussuhteita. Eli se, että mihin tosiaan niin kuin se kiinalainen klassinen lääketiede perustui, sehän perustui siihen, että ne tarkkaili oireita, ne tarkkaili niitä kehon tuntemuksia ja sitten siitä tuhansien asiakkaiden kautta niin päädyttiin sitten niin kuin päätelmiin ja johtopäätöksiin ja sitten mitattiin tiettyjä elintoimintoja ja kaikkea niin kuin muuta. Niin se on ehdottomasti niiden suuri niin kuin anti ja ehdottomasti sitä minun mielestäni näkökulmasta, niin kyllä sitä pitää niin kuin kunnioittaa.
Mutta sitten esimerkiksi niin kuin tämmöisiä ajatuksia, mitkä sieltä on sitten tullut meille, vääristynyt todennäköisesti niin kuin vuosien saatossa, että nyt kun mulla on se oikea polvi kipeä, niin se johtuu nyt sitten minun maskuliinisuudestani, minun isäsuhteestani, niin sitten niin vähän, että no nyt mä en ole enää ihan samaa mieltä, koska minun isäsuhteestani riippuen tai riippumatta, niin myös minun vasen polveni voi kipeytyä. Ja itse asiassa mun suurin vammani on vasemmassa polvessa ja ongelma, eli ehkä minulla on sitten äidin kanssa isoja ongelmia. Ehkä minun pitää työstää minun äitisuhdettani tai minun feminiinistä puolesta itsessäni. Eli tähän, kun mennään tälle tasolle, niin kuin, että nyt meillä tulee tämmöinen selvä mustavalkoinen ajattelumalli, että aina kun sinulla on oikea olkapää, aina sinulla on maskuliinisen kanssa ongelmaa, joko isän, pojan tai jotain muuta ja vasen, niin se näin simppelisti minä en ole nähnyt, enkä ole löytänyt kokemuksia itsessäni, enkä myöskään niin kuin asiakkaissa. Ja kun yritän niin kuin opiskella hermostoa, aivotoimintaa, niin olen käynyt läpi kaikkia tutkimus- ja kaikkia muuta materiaaleja, niin se ei kyllä sieltä nouse esiin, ja sitä ajatusta niin kuin ei kyllä pysty tukemaan. Että meillä menisi esimerkiksi just, että aina isäongelma tänne, äitiongelma aina tänne, niin se ei mene niin simppelisti. Mutta se ei tarkoita sitä, että isäongelma, että mulla on isäsuhteen kanssa ongelma, että se ei näkyisi minun kehossa. Mutta se, että miten se näkyy minun kehossa, johonkin taas johtuu niin monesta muusta tekijästä, että mulla se voikin olla vaikka sitten näkyä suoliston toimintana tai sitten jollain muulla se näkyisi niin kuin takaraivo päänsärkynä. Ja siellä molemmilla näissä esimerkkeissä, että siellä voi olla vakavin tai suurin psyykkinen niin kuin trauma niin sen isäsuhteen kanssa, mutta he oireilee täysin eri tavalla. Ja eri puolelle kehoa vielä kaiken lisäksi. Ja sen takia... Se on niin kuin tämmöinen, no mä kutsun sitä tämmöistä niin kuin hengelliseksi ohittamiseksi tai psykologiseksi ohittamiseksi, jos me otetaan ton tyyppinen teoria. Että se on niin kuin semmoinen ihminen, joka ei ymmärrä esimerkiksi kiinalaista lääketiedettä, niin ottaa sitten semmoisen pienen niin kuin tämmöisen clickbaitin ja yleistää siitä sitten jonkun semmoisen ison. Se on niin kuin virhe ja se ei todellakaan mene niin. Ja sitten siitä on paljon kirjaa, se on niin kuin kiva, kun olisi tämmöinen kiva pikkuteoria. Mutta jos vähänkään niin kuin menee kiinalaiseen lääketieteeseen syvemmällä ymmärtää esimerkiksi sitä 5 elementin teoriaa, että koska sitten sun on liikaa vettä, niin sitten se dominoi sun tulta ja sitten sun oireilee vatsa sen takia, niin sitten se, että se kehon oirehtiminen ja sen niin kuin mekanismit, niin ne on tosi, jos katsotaan klassista kiinalaista lääketiedettä, tosi niin kuin monisyisiä asioita, mistä niin kuin haetaan sitä niin kuin alkujuurta jostain, ja se on nimenomaan niin kuin yksilöllistä kehon diagnosointia, eikä mitään semmoista clickbait-kirjan, että olkapää tarkoittaa sitä, että en ota vastuuta liikaa, ja sitten juuri näin. Niin se on niin kuin ihan... Juuri. Mutta samaa mieltä, että se silti se keho oireilee, mutta se on paljon niin monimutkaisempi, että miten se psykologia siellä näkyy. Ja tuossa on esimerkiksi tuo Lauri Nummenmaa Turusta, niin nehän on tehnyt aivan siis mielettömän upeata työtä tämän niin kuin kehollisten tuntemusten kartoituksessa. Ja ne löytyy tuolta Turun PET-keskuksen sivuilta, niin nehän on kuvanneet nyt siellä niin kuin tällä PET-järjestelmällä näitä kehollisia tunteita, tuntemuksia, ja sitten sitä ennen ne on kartoittanut niitä niin kuin ihan piirtämällä, ja siellä, siis ne on todella upeita, mahtavia ne työt, mitä siellä on. Ja siellä jos katsoo näitä, että miten ne kehon, niin kuin, miten ne piirtyy, niin hyvin harvoin niissä kuvissa missään sä näet, että ne piirtyy nimenomaan niin kuin tähän pelkästään, vaan aika usein ne piirtyy tähän meidän keskiviivaan, keskilinjalle ja sen ympärille tavallaan erilaisina niin kuin palvoina. Ja niin kuin siihen, se on niin kuin, kun nyt nähdään, että ihmiset kertoo näin, että jos sulla on, että mua ahdistaa, no mistä sä tiedät, että sua ahdistaa? No mulle tulee tähän semmoinen painava, pusertava tunne. Okei, silloin tämä on helppo niin kuin ymmärtää, että se tulee niin kuin tähän ja niin edelleen. No jos sua jännittää,
niin mikä on niin se, että missä sua silloin tunnet, missä sä tunnet. No jos mä oikein nyt jännittää joku tilanne, niin tulee vähän tähän niin alavatsaan, niin se tulee taas tähän keskelle ja sitten se tulee kyllä niin kuin tähän päähänkin. No entä jos sä oot vihane? Missä sun viha tuntuu? No joo, mä voin puristaa kyllä, mutta kyllä se mikä mulla räjähtää, niin tuntuu, että pää räjähtää. Että jos ei toi tyyppi nyt ole hiljaa, niin nyt räjähtää, niin se tuntuu täällä. Eli ne tulee kehon keskiviivaan ja siihen näkyy meidän suurimmat tunteet. Ja sitten kun ne on taas ne kuvat tosiaan näillä PET-kuvauksella, niin että miten ne sitten näkyy niin kuin ihan live-tilanteessa meidän niin kuin ihan siis solujen energia-aineen vaihduntana, niin sama ilmiö toistuu siinä. Eli siinä mielessä, kun me vaan kuvataan, miltä meistä tuntuu ja piirretään ne paperille, ja sitten kun ne kuvataan niin kuin oikeasti, ne sieltä tulee todella mahtavia. Se on aivan upeata työtä, mitä ne on tehnyt siellä. Ja jos osoittaa niin kuin sen, että miten meidän kehon ajatukset, tunteet näkyy siinä koko kehossa. Ei pelkästään täällä, vaan nimenomaan ne näkyy niin kuin täällä. Ja sen kautta ne taas, kun kaikki tämä tiedetään, ne muuttaa meidän lihastoimintaa, ne muuttaa meidän autonomisen hermoston toimintaa, ne muuttaa meidän hengityssykliä ja sen kautta taas vaikuttaa niin kuin leposykkeeseen, sykevälivaihteluun, joka tiedetään tänä päivänä, että sykevälivaihtelun seuraaminen, HRVn seuraaminen on yksi luotettavimmista mittareista autonomisen hermoston niin kuin nykytilanteen mittaamiseen. Mulla tulee mieleen tuosta se, että yksi iso asia, mitä tämmöisessä niin kuin, ehkä keho-orientoituneessa niin kuin psykoterapiassa on joskus ollut, joka on tämmöisessä vaihtoehtoterapioissa, niin on ollut tämä niin kuin reichilainen kehoterapia ja sitten Alexander Lowerin sen kehittämä bioenergetiikka, joka sitten siinä niin kuin luokitellaan ihmisen kehotyyppeihin. Ja siinä mä oon sitä jonkun verran opiskellut, ja se on mielenkiintoinen. Sitten siinä se lähtee semmoisesta ajatuksesta, että meillä on tietyt kehitysvaiheet, sanotaan siinä niin 0-5, ja sitten siellä tapahtuneet traumaattiset kokemukset muokkaa meidän kehon muotoa. Et esimerkiksi jos mulla on kauheasti jännitystä, silloin varhaisessa vaiheessa mulla tulee niin sanottu skitsoidi kehorakenne, ja kaikki niin kuin jännittyy, ja sitten voi tulla masokistinen keho ja erilaisia niin kuin tyyppejä. Ja sitten sen mallin mukaan, niin riippuen, että mikä se sun lapsuuden kehityksellinen ympäristö on, niin sä keräät tietynlaisia jännityksiä sun kehoon. Ja sekin on sillä lailla, että sekin mun mielestä on järkevämpi selitysmalli kuin se, että se on vaan niin kuin, tämä jännitys ilmaantuu tästä, kun enemmän se, että sä katsot sellaisen lapsuuden kehityksellisen kautta. Jos on aina jännitys, tai semmoinen krooninen jännitystila, just se hartioiden nosto, sieltä lapsuuden turvattomuuden takia, niin on se todennäköisempää, että sä koet sen, niin kuin sen jännityksen uudelleen siellä sun hartioissasi, koska se on niin kuin valmiiksi jo jännittynyt, kyllä. Eikä niinkään, että täällä on... Ja valmiiksi rakentunut niin kuin ratana, kyllä. Kyllä, niin mä ajattelin, mutta mä en halua mennä nyt tuohon Reichiin ja noihin, kun ne on nyt oma maailmansa, mutta mä haluaisin heittää tämmöisen sulle, kun jos mennään takaisin konkretiaan, ja mä menen jäsenkorjaukseen ihan. Ja jäsenkorjauksessa ei ole kauhean psykofyysistä lähtökohtaa niin kuin ollut aikaisemmin. Et se on enemmän, että tee näin, koska se toimii. Mikä on niin kuin tosi hyvä sinänsä niin kuin sellaisena niin kuin perusraamina, mikä on niin kuin sillä lailla kuin hieronnassakin, että joo, että klassisessa jäsenkorjauksessa on ollut valkoiset voimajouhet, jotka menee ihmisen kehon läpi ja niin sanotusti fasciaketjut ja muut, että sitä ajatellaan sitä kehokokonaisuutta. Mutta jäsenkorjauksessa on yksi jännä juttu, että lähes jokaisessa tekniikassa opetetaan, että käsitellään ensin jalkapohja ja jalan holmi. Ja mun ensimmäinen kouluttaja selitti sitä sillä niin kuin kiinalaisen lääketieteen kautta, että sulla on siellä jalkaholvissa munuaiskanava menee sinne, siellä on munuais 1 piste, joka on niin kuin turvapiste. Eli jos sulla koet turvattomuutta, niin sulla jännittyy se jalkapohja. Ja sitten kun sä käsittelet sitä jalkapohjaa ensiksi, niin keho alkaa rentoutumaan, sitten on helpompi käsitellä muuta kehoa, kun siellä on jonkun sortin rentoutuminen ja turvareaktio sieltä. Ja sitten siitähän niin kuin jatkumona voi niin kuin ajatella sitä niin kuin polyvagaalista teoriaa tai tätä niin kuin taistele pakennerefleksiä, että mitä jalkapohja tekee. Jos sun pitää lähteä räjähtävään juoksuun, niin sunhan jalkapohjan niin kuin, se on jännityttävä. Niin se on jännityttävä nimenomaan
jotta sä saat sun jalkaterästä sen räjähtävän liikkeen eteen. Kyllä. Ja sitten jos sulle jää se taistele refleksi sinne päälle, sulla on jalkapohja jatkuvasti aktiivinen, niin sen takia se on hyvä aloittaa ensin, että sä vähän rentoutat se jalkapohjaa. Ja sitten nämä jäsenkorjaajat on vähän niin kuin vahingossa törmännyt siihen, ymmärtämättä tätä niin kuin psykofyysistä niin kuin, ja hermostoreaktioa siinä, vaan se, että jos mä nyt teen tällä tavalla, että näitä jalkapohjia vähän mutjutan ja käännän ja väännän, niin kyllä se selkäkin sitten rentoutuu sieltä paremmin. Niin mitä sulla on ajatuksia tämän tyyppisestä, niin kuin, että meillä on kumminkin kehossa tiettyjä paikkoja, jos me saadaan niin kuin semmoista palikkatason niin kuin reaktioa, kun niitä käsittelee? On, ehdottomasti on. Jalkapohjat on yksi semmoinen kohta, jossa meillä on ongelmia, varsinkin taas jos otetaan niin tämmöinen tyypillinen stressaantunut tai ihminen, joka kokenee stressiä elämässään, niin, ja sitten kun alkaa tulemaan vähän niitä fyysisiäkin eli lähestymme keski-ikäistä ihmistä, niin kyllä se plantaarifaskiitti keski-ikäisen toimistotyötä tekevän ihmisen diagnooseissa, niin se nousee aika korkealle ja niin kuin tutuksi vaivaksi. Se ei ole ehkä sen takia niin kuin tilastoida niin usein, koska sä et saa sillä usein sairaslomaa. Niin sen takia sä et mene myöskään valittamaan sitä, mutta ja usein tämmöinen ihminen, niin hän tulee sitten esimerkiksi mun vastaanotolle niin kuin selkäkivun tai niskakivun tai jonkun muun ongelman takia, että niin on mulla toi plantaarifaskiitti ollut tuossa 8 vuotta. Ja sitten niin kuin sitä tätä ja ja että niin, no joo, sitten lähdetään purkaan. Joo, jalkapohja on yksi ehdottomasti. Sitten siitä, jos tullaan ylöspäin, niin totta kai polvissa meillä on paljon ongelmaa, mutta kyllä sitten suurempana siinä mä koen, on lonkka. Eli kyllä me niin kuin lonkissa on liikkuvuushäiriöitä, voimantuottohäiriöitä, eriasteisia kireyksiä, niin kyllä niitä nyt on sulla nyt melkein millä tahansa vaivalla tuleva ihminen, että jos sillä joku vaiva on kehossa, niin sitten jos sä testaat voimatestauksen, liikkuvuustestauksen lonkista ja lantiosta, että siellä on kaikki niin kuin 100%, niin hieno homma. Mutta nämä on aika harvinaisia asiakkaita. Kyllä se on sulla sitten se purennan ongelma tai se olkapääongelma, niin kun lähdetään lonkkaan, niin kyllä se jotain löytyy. Ja kyllä ne usein löytyy sieltä jalkapohjasta. Ja sitten kun tullaan tästä ylöspäin, niin kyllähän meillä on pallean alue on tyypillinen ongelma-alue, ja siitä, jos mennään nimenomaan vielä pallean taakse, joka usein unohdetaan, niin me ollaan selässä. Yleensä ajatellaan, että pallea on tässä, mutta itse asiassa eihän se ole ollenkaan tässä. Tässä on vain murto-osa palleasta. Palleahan on nimenomaan näin. Ja se peittää koko rintakehän nimenomaan sinne taakse. Ja mihin se pallean jalka, krus menee, no sehän kiinnittyy meidän nikamiin. Jos ajatellaan, missä on suurin massa palleasta, niin se ei suinkaan ole tässä, vaan se on nimenomaan tuolla takana. Ja sen kautta, miten kylkiluut ja niiden niin kuin liike vaikuttaa pallean kykyyn toimia, niin sehän on ihan niin kuin mieletön. Jollei kun kylkiluut pysty liikkumaan, eihän se palleakaan pysty liikkumaan. No mikä lukittee meidän kylkiluita? No ylikire erector spinae siellä takana tai quadratus lumborum. Ja sitten me ollaan taas niissä, että miksi joillekin paras tapa vapauttaa palleaa onkin nimenomaan, että me ollaan tehdään sille erektorin kanssa ja kvadratuksen kanssa töitä, eikä kosketakaan siihen palleaa. Ja sitten kun me vaan rentoutetaan sieltä selän kautta, johon jos sä mietit ketjuna taas, että miten se selkä, erektori, mennään pakaran ylitte hamstringiin, pohkeeseen ja sinne jalkapohjaan. Niin sittenhän me ollaan jo taas niin kuin tässä samassa niin kuin ilmiössä. Että kyllä nämä niin kuin korostuu ihmisillä, ja sitten jos ajatellaan vielä ongelmia, niin sitten korostuu kyllä purenta, yläniska, niin kyllä nämä on niin kuin ne tyypillisimmät, konkreettisimmat, missä tänä päivänä mä näen, että keskimääräisesti asiakkailla on eniten murheita. Sitten siihen tulee mausteita vähän polveen, vähän kyynärpäähän, vähän rannekanavaa, vähän tuonne sitten ja vähän tätä ja on jo tuolla ja tuommoista, mutta nämä on kyllä ne suurimmat oireet, mitä mun pöydällä ihmiset valittaa. Sitten siinä on semmoinen kiva, että jos niin kuin ajattelee ihan perushierontaa, niin meillä on tiettyjä juttuja, mitä voidaan niin kuin melkein mekaanisesti toistaa ja saada niin kuin positiivisia reaktioita. Esimerkiksi just vaikka niin kuin trapetsiuksen joku hankauskäsittely. Niin se on niin kuin 95% ihmisistä niin kuin tykkää siitä, ja sitten se rentouttaa, ja sitten sieltä lähtee niin kuin reaktio tietysti tuonne vaagushermoon, ja tuolta käsitellään vähän tuosta kaulan sivusta ja rentoutetaan.
niin sitten se koko hermoston niin kuin ylivireystila lähtee laskemaan. Ja minkä takia aika monella hierojalla on siis töitä, koska sitten käydään sitä 45 minuutin niskahartia hierontaa, koska siitä se ei ole vaan niin kuin fyysinen helpotus, vaan se on aina niin kuin psykofyysinen helpotus. Ja mun mielestä se on semmoinen, mikä niin kuin hierojakouluihin voisi mun mielestä lisätä, teillä varmasti on, mutta siis noihin perus, että niin kuin, vaikka päivä niin kuin psykofyysistä niin kuin lisäksi, vaan se, että sä saat rahaa sen takia, että sun asiakas rentoutuu. Ei sen takia, että sä niin kuin mekaanisesti väännät sitä tai käännät jotain niin kuin rakennetta. No hei, tähän on pakko sanoa tämän hauskuutena. Tiedätkö, missä meidän koulussa aloitetaan? No en tiedä, sä varmaan kerrot meille ja se on varmaan... Juuri tuosta. Me aloitamme tästä näkökulmasta, me aloitetaan niin kuin rentouttamisen näkökulma ja vakushermo, autonominen hermosto, pintafaskia, sen hoitaminen hyvin kevyillä otteilla. Ja kun se on tehty pohjalle, niin vasta sen jälkeen lähdetään niin kuin kuorimaan pikkuhiljaa, että mennään niin kuin, täältä tulee sitten lihaksia, näiden takana on nivelet, ja sitten näillä tulee toimintaa, ja sitten hermosto ja verisuoni ja kaikki. Me lähdetään nimenomaan tosta, me lähdetään siitä liikkeelle, koska me koemme sen, että niin monessa perusdiagnoosissa, perusihmisten vaivassa, siellä on taustalla tänä päivänä se autonomisen hermoston, jollei nyt ihan niin kuin epätoiminta, niin ainakin sen jonkinasteinen niin kuin epätasapaino. Eli me ollaan liikaa siinä sympaattisessa, ja meidän parasympaattinen ei toimi niin kuin se voisi toimia. Ja ainakin nyt tämän ensimmäisen kurssin kanssa, niin kyllä meillä on täällä aika tyytyväisiä opiskelijoita niin kuin ollut, ja mielipiteet ja fiilikset on aika niin kuin korkealla, ja itse asiassa huomenna taas jatketaan niiden kanssa, mutta nyt me ollaan menossa sinne vähän syvempään tekemään oikeaa manuaalista terapiaa. Niin ja sitten siihen pitää vielä lisätä se sosiaalinen aspekti, että Kyllä. hierontahan on sosiaalinen niin kuin tapahtuma, ja ihmiset on apinoita, ja apinat tykkää, että niitä toinen koskee toista. Ja siinä on niin kuin se, että saadaan niin hyviä hermostollisia vaikutuksia, mutta myöskin hormonaalisia vaikutuksia siitä kosketuksesta. Ja sitten tästä olisikin hyvä ottaa niin kuin pieni kulma, mistä me tuossa räntättiin ennen tätä aloitusta, oli se, että nyt kun on näitä hienoja psykofyysisiä psykoterapeutteja, jotka ymmärtää, että kehossa tapahtuu juttuja, mikä on tosi hieno niin kuin upgrade siihen, että ollaan semmoisessa klassisessa freudilaisessa sängyssä, jossa ei edes katsota päin, niin sitten nyt meillä on niin kuin askel otettu siitä psykoterapian kannalta, että nyt kehon voisi ehkä, että sä voisit vaikka mietiskellä, että miltä susta tuntuu hartioista, miltä tuntuisi nostaa hartioita ja miltä tuntuisi laskea hartioita. Tai sitten jos oikein niin kuin mennään pitkälle, otetaan tyyny käteen ja mietin nyt sitä pomoa, joka vituttaa ja lyöt tyynyllä tuohon maahan. Mikä on, niin kuin, tää on niin kuin tosi hienoa. Mutta sitten tässä on semmoinen jäätävä kuilu, aivan niin kuin jäätävä kuilu näiden kahden välillä, että mitä jos mä koskettaisin tätä asiakasta ja mitä tapahtuu, jos vaikka niin kuin jutellaan samalla, kun me kosketetaan. Niin voisitko avata sun sanasta arkkua tästä kuilusta? Joo, kuilu on havaittavissa. Ja olen kyllä tuossa niin kuin täysin samaa niin kuin mieltä, ja niin kuin siinä, että mitä se... Okei, tietysti ensimmäinen lähtökohtahan on se, että se koskettamisen täytyy olla turvallista. Eli jos meillä on näitä vakavampia traumaattisia kokemuksia, johon liittyy fyysinen kosketus, väkivaltaa, pahoinpitely, seksuaalinen väkivalta, raiskaus, etc., niin silloinhan se on luontaista, että kun terapeutti aloittaakin sen, niin kuin, että okei, että siellä on pahoinpitely taustalla ja sua on kuristettu, ja aloitetaanpas tämmöisellä rentouttavalla vaakuskäsittelyllä tästä molemmilta puolilta kurkkua yhtä aikaa, niin voi olla, että se asiakas ei kauheasti ota vastaan sitä terapiaa eikä niin kuin sitä rentoutta. Eli taas kaikille on niin kuin oma paikkansa, mutta lähtökohtaisesti mä uskon, että sullakin on aika pitkälle on niin kuin semmoinen tilanne, että kun mulle tulee tänne asiakas, niin se tietää oletusarvona, että mä kosken. Et mun ei tarvitse niin kuin arpoa siinä mielessä sitä, ja mun ei tarvitse niin kuin sinällään
pyytää lupaa koskemiseen niin kuin kauhean usein lapsilta. Mä kyllä, eli varsinkin kun aikuinen tuo lapsen niin kuin hoitoon, niin kyllä mä sitä lapselta niin kuin mä kysyn aika usein. Ja toki, että miltä tämä tuntuu, onko ok, jos mä kosken niin kuin tähän. Ja kun se näkee siinä lapsen hoitopöydällä, niin usein jännittää tosi paljon, kun niillä on mitä hajoa, mitä tässä tapahtuu, että äiti on nyt raahannut mut tänne ja että mitä tässä tapahtuu ja mitä tässä tehdään. Niin sitten kun sille lapselle juttelee ja kehollistaa sen asian ja pyytää siinä mielessä luvan ja selittää mitä tekee, niin näkee miten se niin kuin lapsi rentoutuu. Eli kun se lapsi ja se hermosto, limpinen järjestelmä antaa siellä niin kuin luvan. Ja sitten se rentoutuu. Ja tämähän näkyy kyllä monessa meidän asiakkaissakin siinä mielessä, että kun ne tulee hoitopöydälle, niin nehän ei rentoudu. Se on ok, että niitä koskee, ja ne on tullut sen takia, että nyt tehdään jotain manuaalista, mutta itse asiassa niiden alitajunta ei ole sitä mieltä. Ja sen takia, kun niitä taas niin kuin huomauttaa ja huomaaksaa, että sä oot, niin kuin, että tämä on jännittynyt täällä, niin hyvin usein, että en mä huomaa, että se on jännittynyt. Eli silloin ollaan taas siinä kehotietoisuudessa ja mikä niin kuin siellä sitten on niin kuin muuttunut. Mutta edelleen toi, että mikä gäppi siinä on, niin sitä voi ajatella myös näin päin, että miksi minä kosken. Niin mä kosken asiakkaaseen sen takia, että kun mä teen sen kehon kautta työtä. Mä teen liikkeitä, mä tuotan siihen kehoon vääntöä, painetta. Joskus se ei ole miellyttävää, joskus se on niin kuin kipeää, mutta mä tietysti yritän pysyä siinä niin kuin järkevän kivun rajoissa ja se, että se asiakas on mukana ja asiakas pystyisi rentoutumaan. Ja sen kautta, kun me tehdään fyysisesti töitä, niin usein, niin kuin se oli tämä esimerkki tuosta kiusaustilanteesta ja siitä niin kuin niskasta, niin sen manuaalisen työn kautta asiakkaalle nousi niin kuin se, että hei, nyt mä yhdistän nämä asiat. Että itse asiassa tämä mun niskan, nyt se tuntuu, mä muistan tämän ajatuksen ja tunteen, mikä liittyy, kun mä ekan kerran oon jännittänyt tämän niskan. Niin silloin se, kun me käsitellään manuaalisesti, niin tämä on niin kuin se tavallaan yksi ylimääräinen työkalu siinä prosessissa, mikä auttaa myöskin sitä ihmistä niin kuin hahmottamaan omaa kehoaan, eli ollaan kehotietoisuuden lisäämisessä. Ja kun me lisätään kehotietoisuutta, se lisää automaattisesti turvallisuuden tunnetta niin kuin siellä keskushermostotasolla. Ja edelleen kun se lisää sitä tietoisuutta, että nyt tässä kohdassa oli joku tällainen, ja sitten kun aletaan sitä työstämään, että tuleeko sulle niin kuin itselle mieleen, että onko sulla jotain ajatusta, jotain tunnetta, mikä sulle voisi nousta tähän. Tai jos sieltä nousee joku selvä tunne, nyt vaikka siitä lonkasta, niin sitten aletaan miettiä, okei, että mikä ajatus, miltä susta, niin mitä sä ajattelet siitä. Ja nyt me ollaan taas siinä ajatus, tunne, keho. Eli meillä on kehollinen ongelma, jonka takana oli tunne, joka johtuu ajatuksesta tai ajatusmallista. Ja sitten me ollaan niin kuin siinä, että nyt me aletaan niin kuin ratkaisemaan ja päästään niin kuin tavallaan siitä pykälän verran niin kuin syvemmälle ja ei olla edes psykoterapian eikä psykologian tontilla siinä mielessä. Niin, eikä missään nimessä vastakkainasetteluna eikä kilpailevana. Niin, että kysymys on periaatteessa vaan samasta asiasta, mutta vaan, että sitä lähestytään eri kulmasta. Että just tämä keho-orientoitunut psykoterapeutti saattaa lähteä, että okei, no, että sua kiusattiin koulussa, että keskustellaan siitä. Okei, no mitä se tuntuu kehosta, kun sä muistelet tätä, kun sä puhut tästä näin, niin sit sä voit muistaa ehkä just sen niskan. Kun taas sitten tämä menee niin kuin toisesta suunnasta niin kuin kehon kautta sinne mieleen, toinen mielen kautta kehoon. Ja ne just niin kuin olen täysin samaa mieltä, että ne ei ole mitenkään poissulkevia, vaan ne on nimenomaan niin kuin toisiaan tukevia. Mutta sitten faktahan on se, että Suomessa... Ja nimenomaan haluan sen verran keskeyttää, anteeksi, että puhun päälle, mutta että tuossa molemmissa se mitä varten me ollaan siinä, sitä ihmistä varten. Ja just se on se ihminen, se asiakas, se potilas, niin kyllä minun ajatuksissani hän on aina keskiössä. Eli hän ei tule mua varten. Okei, mä saan tietysti välillistä hyötyä siitä, että mä saan niin kuin sähkölaskun maksettua ja puhelinlaskun maksettua, koska se asiakas tuo mulle niin kuin rahaa ja sen kautta sitten mä pystyn hoitamaan nämä ja maksamaan vähän veroja ja kaikkea niin kuin muutakin. Mutta ei hän tule mua varten, hän tulee itseään varten. Niin silloin myös kun hän tulee sille omalle ajalleen, niin
minä yritän antaa niin kuin siinä parhaani sen suhteen, että nyt me ollaan tässä sen asiakkaan ajalla, sen asiakkaan ehdoilla ja sen asiakkaan ongelmaa ratkaisemassa niillä työkaluilla, mikä häntä helpottaa eniten. Ja sen takia esimerkiksi se, että kun ihminen tulee mulle ja sanoo, että mulla kaveri kävi näin ja te teette ihan tämmöisiä tosi upeita, että mun kanssa se teit niin kuin näin. Ja onko tämä eri hoito? Joo, jokainen hoito on aina eri. Mä en tee ikinä kahta hoitoa samanlaisesti, koska jokainen ihminen on yksilö ja jokaisella yksilöllä on yksilöllisiä päiviä. Ja sen takia se, että tehdään se sama hoito kuin viimeksi. No, joo, paitsi kun tämä ei ole nyt ongelma. Viimeksi sulla oli tämä purenta tosi pahasti, mutta ei täällä ole mitään. Niin voidaan toki tehdä tämä sama, käydä tämä sun purenta läpi, mutta se ei tuota todennäköisesti yhtään mitään. Koska täällä ei ole mitään ongelmaa sulla tällä hetkellä. Sen takia meidän on järkeä mennä siihen, mutta jospa mennään vähän alaspäin katsomaan, mitä täällä rintakehässä löytyy ja muuta. Niin tällä tavalla sitä mennään eteenpäin. Se on tietysti se valitettavaa, että Suomessa tämmöinen niin keho-orientoituneet kehoterapeutit tai mitä me nyt oikeasti ollaan jollakin käsitteellä, niin niitä on tosi vähän kumminkin. Ja sitten se, että sä pystyt hoitamaan ihmisten tunne- ja ajatuksen tason haasteita kehon kautta tai kehoa tekniikoilla, jotka lähtee kehon kautta, niin se vaatii ihan sikana opiskelua. Ja se vaatii myöskin se vaatii että kyllä. Sä ne omassa kunnossasi vielä, että se ei ole niinku tosta niinku napsista vaan. Joo, ja sitten se vaatii myöskin niinku sitä, että sun pitää niinku oikeasti niinku ymmärtää. Oikeastaan se ei välttämättä edes vaadi sikana opiskelua, vaan mun mielestä se vaatii sen ison ymmärryksen, että ihminen on biopsykososiaalinen. Ja sitten kun sä ymmärrät sen, niin sitten sä voit niinku alkaa kehittämään itseäsi tässä biologisessa puolessa, psykologiassa pikkusen ja sitten siinä sosiaalisessa ja sitten myöskin opit tunnistamaan niinku ne omat rajas. Ja sen kautta sulle tulee sitten se oma verkosto, että okei, nyt tässä tuntuu, että joo, tämä auttaa kässä kyllä, mutta mä en ole nyt paras työstämään tätä asiaa sun kanssa. Sitä varten mulla on nyt tämä kaveri niin kuin tässä, että laitapas sille viestin, niin sä pääset sen kanssa niin kuin nyt tätä asiaa niin kuin sitten taas niin kuin eteenpäin. Ja näin tämän niin kuin sitten pitäisi niin kuin toimia. Ja tuossa, niin kuin, että meillä on alettu nyt niin kuin psykoterapeutteja kouluttamaan psykofyysisesti, mikä on niin kuin tosi upea asia. Ja samoinhan nyt fysioterapiassa on tällä hetkellä psykofyysisen fysioterapian niin kuin buumi menossa. Että näitähän erikoiskoulutuksia on ympäri Suomea niin kuin siellä sun täällä ja sieltä valmistuu koko ajan niin kuin upeita fysioterapeutteja, jotka on paljon enemmän kiinni tässä kehotyöskentelyssä ja kehomielityöskentelyssä kuin niin sanottu perinteinen fysioterapia, mitä ikinä sitten niin kuin onkaan, mutta tämä on muuttumassa, mutta tietenkin kun tämä iso laiva kääntää suuntaa, niin soutuminen on helpompi kääntää kuin semmoinen se tankkeri. Ja jos ajatellaan, että tankkeri on koko meidän koulutussysteemi, koko meidän koulutusjärjestelmä ja meidän niin kuin julkisen sektorin ja kaiken tämän suhtautuminen niin kuin esimerkiksi selkäkipuun, niin eihän sitä käännetä yhdessä yössä, ei missään nimessä, vaan pikkuhiljaa jokainen meistä tekee työtään ja ehkä tässä kohtaa niin kuin just se, että vois pikkusen vetää niin kuin nyt yhteen niitä kaikkea, mitä me ollaan tässä nyt käyty läpi, niin ollaan varmaan molemmat niin kuin sitä mieltä, että meidän kehoon voi jäädä tunteita. Että ne näkyy meidän kehossa. Se mun mielestä siinä on niin kuin edes typerä keskustella siitä, koska se on niin itsestään selvää. Mutta sitten taas, että missä ne tunteet niin kuin on, emootiot, missä ne on, niin ne on aivoissa. Ja missä tapahtuu niin kuin meidän liikkeen säätelyjärjestelmä sekä selkäydintasolla, refleksitasolla että aivoissa. Ja siinä taas se keho, mieli, keho, niin minun näkökulmassani se on yksi ja sama asia, joka niin kuin velloo molempiin suuntiin. Et ei ole pelkkä mieli, joka ohjaa kehoa, ei ole pelkkä keho, joka tuottaa mielen, vaan se on oikeasti niin kuin tässä suhteessa, mä tykkään siitä niin kuin Tao Yin Yang, että meillä on niin kuin se fyysinen ja meillä on niin kuin henkinen, ja molemmissa on se pieni sydän niin kuin siitä toisesta, eikä ole selvää loppumoa tai niin kuin edes jatkumoa, vaan eikä alkua tai loppua, että mistä alkaa fyysinen
ja mistä alkaa niin kuin henkinen ja mihin toinen puoli loppuu, vaan ne on koko ajan vuorovaikutuksessa toinen toisensa kanssa. Ja niin kuin taas myös iso niin kuin ymmärrys, mikä auttaa meitä kaikkia niin kuin siinä, niin terapeutteja siinä turhautumisessansa, että okei, mä oon tehnyt tämän plantaarifaskiitin kanssa tässä nyt niin kuin 48 hoitoa ja tämä on joka kerta parempi, mutta 2 päivää ja se on kipu on takaisin ja aina vaan halutaan asiakas uudelleen ja mä stressaan tästä asiakkaasta, kun se haluaa, ja mä haluan auttaa sitä, mutta kun mä en pysty. Niin se, että okei, kun kaikki ei ole meidän ratkaistavissa, kaikki ei ole pelkkää niin kuin sitä plantaarifaskiaa, vaan sen plantaarifaskiankin taustalla on hermosto, sen taustalla voi olla emootioita, tunteet, jotka heijastuu sitten siihen plantaarifaskiaan syystä tai toisesta. Ja sitten niitä kaikkia, kun otetaan huomioon, päästään niin kuin sitä palloa pyörittelemään, niin sitten me saadaan myöskin parempia hoitotuloksia. Ja myöskään terapeutti ei väsy. Että tässä varmaan niin kuin taustalla tämä karteesianainen dualismin ajatus siitä kehon ja sielun irrottamisesta, mikä joskus jo 1700-luvulla sitten on niin kuin naksautettu irti. Vai oliko jo 1600, mutta anyway, jossain siellä se oli. Koska mä mietiskelen mun koulu niin kun mä oon käynyt Ysärillä koulua, niin 2000-luvun alussa vähän sen, niin kun meillä oli lukiossa eka kertaa psykologiaa, niin mulla jotenkin niin kuin tajusin, että ihmisellä on niin kuin jollain tavalla niin kuin psyyke erillinen olento. Ja sitten siitä kesti varmaan 10 vuotta ennen kuin mä tajusin, että niin kuin keho, että okei, mä olen liikuttanut mun kehoa koko niin kuin iän, mutta semmoinen, että kun joogan harjoittamisen, oikeastaan se oli, ei sitten kyllä mennyt niin pitkään, mutta sitten kun aloitin joogan harjoittamisen, niin sieltä tuli ensimmäisessä kerran semmoinen, että joku kehotietoisuus, että mä voin olla läsnä mun keholle. Kyllä. Ja sitten se on ollut semmoinen niin kuin 20 vuotta katki, ei mulla niin kuin kukaan viestinyt mulle, ainakaan silloin Ysärillä, että niin kuin tämä keho ja mieli jotenkin niin kuin liittyisi toisiinsa. Että ne oli vaan niin kuin 2 semmoista niin kuin eri juttua, ja sitten keholla pelattiin se sählyt ja nämä liikunnat ja jutut, ja sitten sä menit mietiskelemään ja puhumaan. Kun sitten taas just sitä, mitä sä puhuit, niin se on se koko lähtökohta, että tämä on kokonaisuus. Ne ei ole koskaan ollut erillisiä. Keho ja mieli ei ole koskaan ollut erillisiä. Ei. Ne on aina ollut niin kuin yhtä pakettia. Että se on vaan semmoinen niin kuin ajattelutapa, ehkä semmoinen länsimainen harha, minäkeskeisyyden harha, johon me ollaan niin kuin eksytty. Ja sitten kun sitä toistetaan tuolla koulumaailmassa ja niin kuin se on semmoinen yleinen niin kuin konsensus, että näin on, niin sitten ihminen niin kuin se katkee se keho- ja mieliyhteys, ja nyt se on varmaan aika iso liike niin kuin monesta eri suunnasta, että se keho ja mieli tuodaan takaisin yhteen, mikä se ikänä ei se ole ollut erikseen. Kyllä, se on juuri näin. Eli siinä mielessä, jos ajatellaan vielä sitä mieltä, niin kuin, että mikä se mieli on siinä kehossa, niin mieli, aivot, niin aivojen tehtävähän on vastaanottaa informaatiota, mitä me saadaan niin kuin tuolta ulkoa, eksteroseptiikkaa, mitä me saadaan täältä sisältä, interoseptiikkaa, ja näiden kautta meidän aivot alkaa prosessoimaan asioita, silloin syntyy tunteet, ja silloin syntyy ne kehokokemukset, kehotietoisuudet, ja sitten niitä meistä aletaan yhdistämään myöskin toinen toiseensa, ja sitten ollaan niin kuin vuorovaikutuksissa. Ja kaikessa tässä, mitä nyt ollaan niin kuin puhuttu traumasta ja niin kuin sitä vammasta ja miten niin kuin nämä ei ole hyviä meidän aivoille eikä hermoradoille eikä muutenkaan. Myös pitäisi muistaa niin kuin se valoisa puoli, että koskaan niin kauan kuin meissä henki pihisee, niin kauan tapahtuu solun jakautumista. Niin kauan kuin meidän solut jakautuu, niin koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa fyysistä työskentelyä kireän akillesjänteen kanssa, mutta ei myöskään ole liian myöhäistä aloittaa niin kuin sen oman itsensä perkaamista eikä niin kuin sitä omien ajatusmallien niin kuin tutkimista ja niin kuin putsaamista. Et kun tapahtuu jotain, niin ajattelenko minä näin vai näin, niin tämä ei ole koskaan niin kuin liian myöhäistä. Ja toisaalta meidän aivotutkimukset näyttää tänä päivänä, niin kun me lähdetään tekemään muutoksia, tietoisia muutoksia, niin suhteellisen nopeasti, puhutaan niin kuin viikoista. Sara Lazar Harvardin yliopistosta esitelmöi mielenkiintoisesta, missä ne näytti, kun on stressaantuneita aivoja, missä se amygdala on suurentunut magneettikuvassa ja aivokuori ohentunut. Kun tehdään 15 minuuttia päivässä mindfulness-based exercisea niin kuin 8 viikkoa, niin me saadaan
kuvattavia, rakenteellisia, positiivisia muutoksia sekä siihen aivokuoreen, eli aivokuori alkaa palautumaan normaalipaksuuteen ja vastaavasti amygdala alkaa supistumaan siihen normaali niin kuin tilanteeseensa. 8 viikkoa, varttipäivässä. Niin mielestäni se on niin kuin se positiivinen, että hei, oikeasti, jos me halutaan niin kuin muuttaa jotain meidän niin kuin tässä biopsykososiaalisessa, niin me pystytään aika pienillä muutoksilla niin kuin tekemään se. Ja se ei vaadi mitään niin kuin vuosien meditoimista munkkiluostarissa tai niin kuin 3 tunnin jäisiä kylpyjä Wim Hofin seurassa tai mistä minä tykkään kyllä, mutta ei nyt ehkä 3 tuntia, mutta niin edelleen. Eli me saadaan muutettua todella nopeasti asioita ja mun näkökulmassa täällä, tai oikeastaan meidän näkökulmassa täällä Lempäälässä Hakkarihelmessä, tavoite olisi, että asiakas olisi turvassa omassa kehossaan ja hänellä olisi riittävän vahva mieli siinä turvallisessa kehossa. Ja se on niin kuin se meidän kyllä jonkinnäköinen punainen lanka, jota yritämme toteuttaa välillä paremmin ja sitten tietenkään emme onnistu kaikkien kanssa. Mä sanon tuohon yhden jutun ja sitten lopetellaan. Joo, mulla vilkuttelee akku punasta, että tämä saattaa katketa kohta. Sanon nopeasti vaan sen, että myöskään koskaan ei ole liian myöhäistä tutustua sun omaan kehoon ja lisätä tietoisuutta. Mahtava. Kaikki liike on lääke, mutta että se tietoisuus olisi siinä liikunnassa. Se voi olla punttisali, se voi olla tanssi, kävely, whatever. Tutustu siihen kehon, niin kuin, mitä siellä tapahtuu. Kyllä. Ja seuraavaksi, kun sä menet vaikka sinne punttisalille ja teet sitä penkkipunnerrusta, niin älä mieti vaan, että kuinka paljon penkistä nousee, vaan niin kuin mietit, miltä se tuntuu, kun mä työnnän. Mieti, miltä se tuntuu, kun se laskeutuu, että missä se tapahtuu, mitä tapahtuu mun kehossa. Ja kun tämän ajatuksen ottaa niin kuin kaikkeen tekemiseen, niin silloin me saamme paljon enemmän irti meidän kehosta. Itse asiassa me aletaan tulemaan paljon sinummaksi tämän meidän kehon kanssa ja päästään paljon parempaan turvallisuuden tunteeseen. Yes. Ja kaikki lähtee siitä, että turva on se numero 1. Mitään uusiutumista sieltä ei kunnolla kehossa ei tapahdu ilman sitä turvaa. On se sisäistä turvaa, on se terapeutin kanssa, on se ystävän kanssa, whatever. Kaikki muutos lähtee siitä. Mutta jos haluat kuulla lisää tästä aiheesta tai jostain muista, niin tykkäile, tilaa kanava. Lähetä kommentteja. Oltiinko me Mikan kanssa niin kuin on point? Miltä tämä keskustelu kuulosti? Tuliko sulle jotain ajatuksia? Ja alta löytyy linkit meidän kaikkien juttuihin. Ja kiitos Mika taas kerran. Mahtavaa. Tämä oli taas hauskaa.